Thank you.
doing, your living organism and all its behavior, it's expressing it as a singer sings a song.
sen kimppuun, eli päästetään kohta puoliin sitten Teppo tuolta ääneen. Mutta tosiaan tsekatkaa teidän taskunne, että jos sieltä joltain on nyt tämä taskuliina. Nähän on, niin olkaapa hyvä. Noin, se oli hoidettu. Mutta hei, hetki menee, sen jälkeen päästetään. Tää on vielä, saadaanko tää toinenkin mikki toinen? Teppo ääni. Mikkolainen, teitä odotetaan lavan takana. Joo, eli semmoista hommaa. Lähetään tosta noin. Ville on tänä vuonna pyörinyt munkaan aika paljon, niin kuusi kertoo juttelee munkaan vähän, mitä meidän kausi oikein meni tossa. Syökää vaan siis ihmiset rauhastaan. Tämmöistä jutustelua saatte jutella keskenään siellä ja me jutellaan tää keskenämme ja ei koeteta olla häirittämät toisiamme. Eikö se niin mennyt? Ja meidän kausihan todellakin alkoi, no siis tietysti, no tammikuussa meillä oli gaala ja sitten me oli siinä jääratapäivä ja oltiin. Tossa on tota, jos Villeen saatu tähän soundiin. Ollaanko se samassa? Ei. Villeen on hiljainen. Meillä on tota uusi mikseri ja tota, se on hommattu torstaina ja me ei oikein kukaan saa käyttää sitä. Se aiheuttaa tämmösiä pieniä juransseja ja juttuja, mutta tota. Mut mä tos kerron, niin Rauli sillä alkaa ihmettelee, että miksi Ville on niin hiljainen. Niin tuota. Tuota. Elikkä tosissaan talvella oltiin Hyvinkäällä ja Pukkilassa. Meillä Hyvinkäällä oli crosskartit mukana siellä ja se oli ihan mielenkiintoinen kilpailu sekin. Ja tota, sitten oltiin Pukkilassa ja kapulaa käteen, 1-2. No niin, vähän pikkusen ylöspäin, moi. No niin, joo. Sitten mentiin tota, oltiin keväällä messuilla, oltiin Tampereella ainakin ja muuta. Ja toi autosalonhan jäi Turusta viettämättä sitten, mutta ensi keväänä kuulema on. Joo, vuoden tauon jälkeen taas ensi vuonna autosaloon Turussa. Viikko ennen vappua, jos en ihan väärin muista sitä viikonloppua. Tulee taas Peltolan Nikon järjestämänä driftingiin ja kaikkea muuta näytösajo siellä ja autoja laidasta laitaa. Ja sit sen jälkeen me lähdetäänkin tossa, kun messukaudesta on päästy, ollaan käyty siellä autosalonissa Tampereella ja muuta, niin tota, me lähdettiinkin siitä sitten tuonne, niin kuin eihän ei oltu siellä autossa viime vuonna, näin, mennään asioiden edelle. Niin tota, silloin tota, viime vuonna oltiin siis Artukaissa, sieltähän me avattiin kausia, ja tota, siellä oli driftingiä ja SM-driftingiä. Ja joo, SM-kausi ja radalle.comin FDO-sarja polkastiin sieltä käyntiin. Hieno tapahtuma oli. Kyllä. Kiva oli kerrankin olla ihan vain katsomassa. Keisarin kanssa istuit kyllä, siellä. Kyllä, istuin ja katselin. Kyllä. Kerrankin moneen vuoteen eka drifting-kilpailu, mitä sai katsoa katsomusta. Se toki maksoi pari tonnia, mutta niin. Ei mitään, mulla ei vinkit sulle, että ensi vuonkin haluat olla vaan katsomassa, niin mä voin käydä laittaa hiekkaa vähän tonne tankkiin. Kyllä se siitä järjestyy, ei se ole mikään ongelma. Ja tota, sitten me oltiin Ahvenistolla, ajeltiin siinä, aloitettiin Taimetakautta siinä, se oli hela torstaina. Ja
käytiin Botnialla siellä, kans kisailtiin ja osallistui omalla autolla, juttuja oli kovasti siinä. Ja sitten juhannus tänä vuonna oltiin sitten muissa tunnelmissa ja sitten... Joo, tänä vuonna ei juhannuksena ollutkaan muuta kuin Lapualla oli hauskat vapaat ajot, mitkä ei ollut toki radalle.comin järjestämät, mutta noin 50 drifting-autoa siellä oli. Sielläkin, kyllä, juu. Ja sitten oltiin järkkäämässä siinä mukana aktiivisesti, siinä Tampereella tehtiin sinne sitten tuon messukeskuksen parkkipaikalle SM Drifting-kisa, puoliksi järkättiin se FPD:n kanssa ja siitä sitten motoparkkiin mentiin vähän festareita juhliin ja sielläkin sitten osallistui omalla autolla juttuun autonäyttelyyn ja kaikkea mahdollista, mutta onhan tuo kausi ollut ja kaikkihan sen tehän sen tiedettä, miten se meni, mutta se jäi tästä kaudesta erityisesti mieleen tuo vesisateen määrä. Miten se niinku oli sillä lailla, että perjantaina oli ihan nättiä keli, kun kasattiin, lauantai, sunnuntai, sitten todella karseet vesikin. Sulla on kyllä Teppo. En tiedä, onko se jo niin vanha, mutta eihän sitä satanut kuin loppukaudesta. Mä ainakin ajoin kuivalla Botnialla ja juhannuksena ja Tampereella ja motoparkissa ajoin kuivalla ja... Niin joo, niin joo. Sitten me ajettiin märällä vähän Kemoralla radalle.comi. Niin, Kemora kyllä sataa aina. Joo, mutta se oli aamupäivän vesisade. Ei olla niin negatiivisia, ei sitä vettä... Kenen mielestä sato vettä oikeasti paljon kesäaikana? Mä en tiedä, satoko kartingkisoissa paljon? No eli siitä se tulee se Tepon mielipite. Karting viikonloppuna sato ikävä kyllä vettä. Ja siis kun mähän ajelen niin kuin siviiliammatissa, niin tuommoista jahtia tuolla noin. Ja, yleisesti ottaa me tuossa toukokuussa ensimmäisiä kertoa, otetaan noita pressuja auki, kun siinä on semmoinen aurinkokansi. Sitten siellä voi asiakkaat nautiskella, kun on lämmintä ja mukavaa, ja kuskikin nautiskelee tietysti vähemmän, kun ei pääse siinä sitten ottaa huikkaa samalla, mutta on ollut oikein kiva keli. Ja nyt mä muistan se, että kaksi viikonloppua tai kahtena kertana pääsin ottaa pressut pois veneestä. Ja lämpöennätys Helsingissähän tehtiin. Ensimmäinen hellepäivä oli elokuun loppupuolella, ja se oli ainoa hellepäivä. Helsingissä oli yksi hellepäivä. Että kyllä tämä kausi oli vaan säiden puolelta ihan syvältä. No joo, kuumahan ei ollut monena päivänä, mutta ihan ok sä. Pitäisiköhän mun seuraavaksi luovuttaa mikrofoni, niin... Ei saa. Mä olisin ajatellut, jos Mikko kertoo vähän tosta kartin kaudesta, mutta se kertoo myöhemmin. Ei vielä. Onhan jokainen muistanut hakea kahvia ja niitä todella hyviä Fazerin suklaita, mitä meillä on tuolla hirveä korja Tonin kanssa taakse. Kahvia tosiaan sieltä oikealta puolelta. Ja muistakaa käyttää ravintolapalveluita. Itse käyttäisin ilolla niitä todella paljon, jos ei tarvitsisi olla tässä. Niin, kyllä. Juuri näin. Ja mut sit mennään tohon ensi kauteen. Tästä puhutaan nyt sitten siis Radalle.comin tapahtumasta. Ei puhuta nyt tosta kartingista ja ollenkaan. Tää on Miko hoitaa se. Miko on tossa pari juttua, sillä menee muutama minuutti tossa, se selvittelee niitä tässä välissä. Mutta tosissaan tuolla helmikuun 10. päivä aloitellaan Hyvinkään vauhtipuistosta sitten jäärätäpäivällä ja sitten 24. päivä ollaan tuolla Pukkilassa. Ja näissä tietenkin ihan säävaraus niin kuin Suomen talvessa yleensäkin. Se on... Aina välillä joudutaan perumaan. Niin, no itse asiassa tuossa just mietittiin, niin oikeastaan niin jäärätäpäiviä on hyvin harvoin jouduttu perumaan Hyvinkään pari kertaa ja yhtenä vuonna kun oli vähän semmoinen jännittävä fiilis, että mietittiin, kun ei talve oikein ollut tullakseen, ja pistettiin sitten joka viikonlopulle jäärätäpäivä jonnekin helmikuun ja maaliskuun puoleen väliin asti. Niitä oli 5 kappaletta yhteensä. Ajateltiin, että kyllä niistä nyt ainakin 75% perutaan, mutta sitten kävikin silleen, että oli todella luminen talvi, ja me jouduttiin jumalista järkkää ne kaikki, ja silloin oltiin Sastamalassa vaikka ja missä, mutta se oli semmoista. Mutta 2 jäärätäpäivää tuohon on nyt niin kuin piirrelty sitten ensi kaudeksi. Ja toi 2018 kausi muuten on niin kuin Radalle.comin osalta hyvin tämän vuoden kaltainen, eli siellä on aloitellaan kautta silloin toukokuun alussa. Tietysti tässä käydään nyt nämä messut välissä huhtikuussa, että jos haluatte tulla morjestamaan, niin siellä messulta löytyy ja kiva, kun jos tuutte sinne. Hot Rod Rock Show ja Autosalon ainakin taitaa olla. Nämä on kyllä nämä kaksi kalenterissa. Nämä kaksi on varmasti siellä kyllä. Ja sitten 5.5. lähdetään Artukaisiin Turkuun ja siellä sitten mennään taas pelkä drifting-meiningit sinne, sitä katurataa ei rakenneta. Ja sitten lähdetään siitä 19.5. Ahvenistolle Hämeenlinnaan. Siellä varmaan aukeaa Taimätäkkä kausi. Näin oli ajatus, että Taimätäkkä-kausi aukeaa sieltä. Ja sitten on 9.10.6. eli samalla viikonlopulla Botnia-ringi nyt sitten, kun oli tänäkin vuonna. Ja sitten toi kesä-heinäkuun välin Ahvenisto.
siirtyy sitten viikolla eteenpäin, kun siinä koetaan väistää sitten niitä festareita, mitä siellä mahdollisesti sitten on, niin se on 7.–8.7. Motoparkin festari, liput lähtevät ensi viikon alusta myyntiin, ne on, niissä on joulukuun loppuun asti joku tarjous, eli kannattaa sitä hyödyntää, sieltä esiintyykin julkaistaan samoin, ne on käytännössä katsoen kaikki on sovittu, ja Motoparkin festarit on sitten 20.–22.7. Ja tällä kertaa ne on sitten valitettavasti vauhtiajot pompsahti 2 viikkoa etukäteen. Ne on vauhtiajojen kanssa samaan aikaan, mutta tällähän niin, me ei voida mitään. Niin se on ollut joskus ennemminkin. Niin on, kyllä. Viime vuonna hienosti ei ollut päällekkäin, mutta juu, se elää aina toi kalenteri. Kyllä, sen kanssa on semmoista. Sitten meillä on Pesämäellä 17.–19.8. Ajetaan sitten Nets Driftin kilpailu ja sinne koetaan myös muita Nets-luokkia vielä tässä saada. Ja siellä on niin kartingia kosiskeltu ja sitten crosskartteja kosiskeltu, mutta crosskartteja näyttää silloin, että ensi vuonna ei aita yhtään Nets-kisaa Suomessa. Eli siinä voi olla, että se ei onnistu. Mä en tarkkaan tiedä, tämähän on vaan kaikki spekulointia ja huhupuheita, mitä tuo vessassa aina väli kuulee. Meitsi kun käy tän ikäisenä jo ahkerasti vessassa. Ja sitten kausi päättyy tuonne 15.–16.9. Ja se on sitten Kemora Veteli ja sinne me ollaan, sitten meillä on yllätysluokkia sinne tulossa. Me tehdään se 2-päiväisenä se tapahtuma. Katsotaan, miten saadaan vaan jutut niin kuin sovittu. Pääasia drifting on lauantaina, niin ei millään muulla väliä. Niin, no on. Drifting kuljettajat käyttävät sen verran paljon alkoholia. Se on toi E85, se on driftingin suosio. Se on, toimii paremmin lauantaisin toi. Joo, joo. Kyllä. Se on, me ajatellaan aina niin kuin alueen yrittäjiäkin myöskin, ravintolayrittäjiä. Kyllä, kyllä, just näin. Ja sitten tässä on semmoinen hauska juttu, että 6.10. meillä on One More Time, jossa ajetaan jotain. Ja se on, paikka on jossain. Meillä on 2 vaihtoehtoa. Se ensimmäinen paikka, siinä on Ahvenisto. Toinen vaihtoehto, se ajettaisiin Kymiringille. Eli meillä on Kymiringiltä luvattu, että se rata olisi silloin valmis. Itse olen vähän skeptinen vielä, mutta tietysti peukut on kovat ja toivon, että se onnistuu. Voidaan me tietysti tehdä sillä, että ajetaan se Kymillä ja viikko aikaisemmin päätetään laji, että onko se sitten motocrossia vai mitä siellä sitten ajetaan, että onko siellä asfalttia tai ei. Ja sen verran tuosta jäi tuosta 7.8.7. Ahvenistosta sitten sanomatta, että siinä oli ajatus, kun tänä vuonna toi moni kuljettaja kävi kokeilemassa tuota meidän väärinpäin Ahvenistoa ja tykkäsivät siitä. Ja ajatuksena on, että jos se silloin pidettäisiin silloin heinäkuun alussa sitten ajettaisiin toinen päivä siinä väärinpäin. Ja se oli aika mielenkiintoista, hyvin mielenkiintoista. Driftingistä sen verran, että tuossa minähän en mistään mitään tiedä, mutta tuossa istut vaan lajiryhmässä. Niin, ja jotain Netsi-ryhmissä ja jossain kaikessa. Tiedän sen, että Netsistä on tulossa 3 osakilpailun kilpailu minimissä, 3–4 kilpailua siinä on. 4. siihen koetaan saada se mahdollisesti, jos se 4. saadaan, se alkaa huhtikuussa. Ja varmoja maita tällä hetkellä siinä on Suomi, Viro ja Latvia. Ja Latviaan se kausi päättyy sitten 2 viikkoa meidän Suomen Nets-osakilpailun jälkeen syyskuun ensimmäisenä viikonloppuna tuonne Riikaan, siitä tulee Vitsketle. Eikä taas metsä. Näin mä ymmärsin, että se olisi siellä. Pitää soittaa sille kauniille naiselle, että laittaa siihen stadionille, se on hieno metsä. Mä olin senkaan uimassa tossa viime viikonloppuna. Mä katsoin kuvia. Katkerana. Kyllä, kyllä, ja kovana. Kyllä, sekin. On nätti tyttö kyllä, se on kiva näissä hommissa, kun pääsee nättiä tyttöjä, joka on puuhastella. Niin kuin kotonakin on nättiä vaimoa ja muuta. Mulla on vaan kauniita ihmisiä ympärillä. No kyllä, suurimmassa osassa on vaan kauniita ihmisiä ympärillä. Tää on kivaa tää touhu. Ja drifting SM-kilpailut ei ole vielä ihan lyöty lukkoon nekään. Siinä on 4–5 osakilpailua ja perinteisesti tullaan menee sillä, että Radalle.com järjestää niistä 2 ja FPD järjestää 2 ja se on luultavasti alkaa SM tuosta toukokuusta ja loppuu sitten syyskuun tuonne puoleen väliin Kemoraan. Ja Kuopio on ainakin lyöty lukkoon. Kyllä Kuopio, mä en tiedä, sitä ei ole vielä lyöty lukkoon lajiryhmässä, mutta tiedän, että Kuopio on siellä kyllä ja siellä myös Seinäjoella ajetaan 1 kilpailu, näin on tarkoitus, mutta se ainakin Etelä-Pohjanmaalla. Niin, kyllä. Se on juuri näin. Mutta eikö Lapua kuulu Seinäjokea nykyään? Ei kuulu. Mä kuvittelen, että kuntaliitokset on mennyt jo eteenpäin, mutta ei vissiin sit vielä ole. Mutta siitä tulee kyllä tuossa marraskuun aikana toivottavasti sitten päätös ja julkaisu, minkälainen se kausi on. Siihen etsitään vielä vähän vaihtoehtoja tällä hetkellä. Ja Radalle.comin drifting-sarja tulee alkamaan tuolta Artukaisista 5.5. Ja seuraava kisa on varmasti tuolla Botniaringillä. Ja
Ahvenistosta en osaa sanoa, ajetaanko siellä vai ei. Sitä ei tässä kohtaa vielä ole päätetty. Siihen on muuttuja olemassa. Mutta varmasti ajetaan Motoparkissa. Ja sitten tuolla Kemorassa. Ja tietysti tuo Nets Drifting. Netsissä on sellainen mielenkiintoinen juttu tällä hetkellä menossa, että luultavasti siihen ajetaan Pro ja Pro 2 Netsiluokkina. Eli tota, koska niin kun esimerkiksi Virossa löytyy 8 kappalta Pro-kuskeja, mutta heidän mikä se on Pro M vai mikä tää oli tää? Pro M-luokka, niin Pro M-luokassa 40. Ja sitten kun tuolla meillä on uusi innokas Netsmaa, tai Netsmaanahan se on ollut pitkäänkin. Meidän Islanti, Islannissa on löytyy 40 kappaletta Pro M-kuljettajia ja haluaisivat tulla mukaan ajamaan näitä. Mä en tiedä, koska me pidetään Islannin Netskissä, se voisi olla aika siisti, kun sä ja mä lähettäis sinne sit katsoa yötöntä yötä. Siitä meillä ei muuten ole mitään kokemusta, ainakaan keskenämme. Ja tota, Taimetäkki tulee alkamaan 19.5. Ahvenistolla ja 9.10.6. siinä viikonloppuna sitä ajetaan sitten tuolla Jurvassa Botniaringin pitkää rataa. Ja ajatuksena olisi mahdollisesti tämmöistä heitelty ilmaa, että tuo 7.8.7. Ahvenisto ajettaisiin väärinpäin. Meillä olisi tämmöinen osakilpailu siinä. Ja sitten olisi tuo Motoparkki ja sitten Kemora. Tämmöistä siihen on kaavailtu sitten niin kuin Taimetäkin osalta. Ja Radacomin pääjuttuhan on edelleen tuo osallistu omalla autolla vuorolla, eli kuka tahansa voi sinne tulla sitten autolansa ajamaan kypärän päässä ja muuta vastaavaa. Niitä ajetaan kaikissa muissa tapahtumissa noita ratavuoroja, paitsi tuolla Artukaisissa ja luultavasti Pesämäellä. Muuten tullaan menemään. Ja tulemme edelleen ensi vuonna. Pienen suosion saavutti, mutta suosio kuitenkin ja ison mielenkiinnon saavutti tämä ensikertalaisratapäivät. Pyrimme järjestämään niitä 2-3 kappaletta, missä pääsee isän tai äidin tai huoltajan kanssa sitten alaikäiset kortittomatkin ajelemaan sitten tietyin edellytyksin. Ja näistä infotaan sitten tuossa nettisivulla marras-joulukuun aikana. Ja sitten otetaanko me Laineen Mikkoa tänne. Lähdetään käymään vähän keskustelua tosta. Päästään toi Ville tosta tauolle. Mites meillä se ei ole päällä? Siinä palaa punainen valo. Kuuluko? Joo, kuuluu. Ah, okei. Okay. Siinä saa palaa punainen valo. Selvä. Joo, ei haittaa. Laitatko vähän Mikkoa vähän lisää ääntä? No niin, kuuluisiko nyt hyvin? Joo. Täytyy laittaa mikrofoni lähemmäs suuhun, vaikka suun sisäpuolelle, niin sitten kuuluu paremmin. Korvasta sisään. Mitäs meillä ajettiin kartingi tänä vuonna. Mä ainakin muistan olleen tuossa huhtikuussa kaunilla Pöltsämaalla ja mun mielestä oli kartingissa laji, mitä siellä harrastettiin. Näinkö pitääkö paikka? Mitä me ajettiin siellä silloin? No jos ihan tarkasti muistellaan, niin me oltiin huhtikuun niin kuin loppupuolella Kouvolassa lumisateessa ja oltiin äitienpäivän viikonloppuna vasta Virossa, että pikkasen muisti alkaa jo pettää. Se on toi 143 vuotta, mulla on jo lasissa, se ei vielä näy päälle päin, mutta muistissa se tuntuu. Mutta mitäs se kausi meni? Kun Kouvolasta lähdettiin totta, ja siellä oli silloin edellisenä iltana, kun itsekin kävin siinä iltatoimilla tuossa, kävelin vessaan takaisin 5 senttiä lunta maassa, se oli aika jännä hetki. Mutta lauantaihan startattiin sitten kumminkin aurinkoisessa lämpöisessä kelissä. Joo, ne ketkä on kilpailua järjestänyt, niin tietää, että se tilanne, kun kilpailua edeltävänä yönä on 5 senttiä lunta, ja sä et tiedä yhtään, että mikä aamulla on tilanne, että perutaanko ne kilpailut, vai voidaanko me tehdä asialle jotain, voidaanko me aurata se ja mikä lämpötila mahtaa olla, niin siinä on aika monta kysymysmerkkiä oli kauden alkuvaiheessa kyllä ilmassa. Joo, mutta kilpakisa meni tosi mukavasti ja meillä oli reilu 100 kuljettaja oli silloin siellä jo. Kyllä, oli ekas kisassa. Ja sitten siinä välissähän me tosissaan oltiin siellä Pöltsämaalla. Oltiin Pöltsämaalla, oli vähän pienempi kilpailu, mutta kyllä kaikissa Suomen kisoissa ekoissa oli jo joku 120 jotain kuskia ja siitä mentiin koko ajan hilattiin ylöspäin sitä osallistujamäärää, että 157 oli sitten huippumäärä, mikä tuli sekä Lahdessa, kun Oulun kilpailu peruuntui, me käytiin Lahdessa vähän kurvailemassa, ja sitten Alahärmän kilpailu, se oli myöskin 157 kuskia. Kaiken kaikkiaan kauden aikana 232 kuljettajaa, mikä oli kasvua edellisvuoteen 56%, eli lähes 60% oli enemmän kilpailuja tänä vuonna kuin viime vuonna. Joo, kyllä, ja me ajettiin Nordicki syyskuussa Kouvolassa. Nordicki ja Kouvolassa on ainakin oikein. Syyskuussa mä en ole ihan varma. Jonkunnäköinen lunttilappu tarvitsisi varmaan kehittää, mutta niin kuin syyskuun alusta edettiin 90. päivää ja
syyskuuta niin Kouvolassa Pohjoismaiden mestaruuskilpailu ja sieltä saatiin viimeiset paikat sitten tonne Le Mansiin IAM International Finaliin, missä meillä osallistui 28 kuljettajaa Suomesta tänä vuonna. Yhteensä kuskeissa oli 431 kappaletta ja Suomi oli kolmanneksi suurin maa koko kilpailussa. Ranskalaisia oli, taisi olla joku 102 kappaletta, niin niille me vähän vielä hävittiin. Niillä oli kotikenttä etu. Joo, ja jonkun verran tullut ulkomaalaisia kansainvälisiä kilpailuja kierrettyä taimetekijän riftingin osalta, mutta tämä oli kyllä ihan ensimmäinen niin kuin kokemus itseltäni tuosta niin kuin kansainvälisestä kartingkilpailusta. Ja mä kuvittelin, että me ollaan täällä Suomessa suuria, mutta kyllä me ollaan aika pieniä tekijöitä vielä, mutta koitetaan tässä tsempata, että saadaan niin kuin lajin mielenkiintoa kasvamaan ja kuljettajia lisää viivalle. Puitteet oli kyllä aivan mahtavat ja upeat, ja keli 24 astetta lokakuussa. Oli kyllä jotain semmoista. Siihen ei varmaan pystytä Suomessa ehkä. Vai onko sulla jotain keinoja siihen? En mä tiedä. Puhuttiin, että pitää ehkä kysyä jotain keinoja, että jos siellä olisi säätä opittu jollakin tavalla hallitsemaan, mutta toistaiseksi Suomessa ei vielä sitä oikein osata tehdä kyllä. Joo, se Puhuttiin vaaleanpunainen pulveripilvi ja näkyy kaikottaa sateen, mutta tämmöstä. Mutta mitäs meillä oli muita kisoja sitten kartingissa? Me oltiin kesäkuussa ajettiin, missä me ajettiin? Kesäkuun 10.11. päivä. Mä en itse ollut paikalla, mä olin Botniaringissa järkkään driftingin ja timetrackiin, mutta missäs mentiin? Se oli just se Oulun viikonloppu, mikä peruuntui. Rata ei ollut ihan turvallinen, jouduttiin siirtämään se kilpailu Lahteen. Ja siellähän tuli paikallisia kuskeja ja muita tuli aika hyvin paikalle, että siellä oli se seuraava kilpailu. Ja siellä oli tosissaan se oli kauden parhaimmat osallistujamäärät tuli Lahdesta, että se on semmoinen perinteikäs hyvä rata. Rakennettu 80 vuonna ja edelleen profiili on pikkasen lyhyt, mutta tosi hyvä kilvan ajo. Meillä oli aika hauskaa siinä edeltävän viikolla, kun kierrettiin ympäristöteknisistä syistä, tai lupasyistä meidän piti käydä itse henkilökohtaisessa kysymässä kaikilta naapureilta sitten. Radan naapureilta lupaa, että saadaanko me järjestää sieltä kilpailuja. Ympäristövirasto oli sitä mieltä, että jos heiltä saadaan kirjallinen lupa, niin kilpailu voidaan siellä järjestää ja mehän sitten, kun heillä on Lahdessa tämmöinen käytäntö, että ne ilmoittaa keväällä päivämääränsä ja sitten ne lyö lukkoon ja siihen ei oikein sitten sen jälkeen niin voisi tulla, mutta tällä nyt oli poikkeustilanne ja käytiin sitten kahdestaan soittelemassa ovikelloja siellä ja yksi oli vähän jännä paikka, muut oli ihan niin kuin mukavia ihmisiä. Oli, otettiin pääosin ilman haulikkoa vastaan silläkin reissulla, mutta siis tosissaan, jotta kilpailu saatiin siirrettyä toiseen paikkaan, niin kaikki lähialueen asukkaat käytiin lahjoamassa suklaalla esittelemässä kohteliasti asiaa ja saatiin allekirjoitukset lappuihin, jotta kilpailu voitiin siirtää. Mutta se prosessi, mikä tätä edelsi, oli se, kun Oulun tilanne oli vähän kysymysmerkki, niin sitten illalla päätti, että huomenna täytyy lähteä sitten käymään Ouluun. Ensimmäinen norwegianin kone 7 aamulla sinne tuntia, tai vajata tuntia myöhemmin sitten Oulussa äkkiä sieltä Oulutsalmen radalle kiertämään se ympäri. 2 tuntia myöhemmin istuu junassa matkalla kohti Seinäjokea ja sieltä mentiin sitten Pesämäen moottoriurheilukeskukseen suunnittelemaan kartingradan muutoksia. Niin kaikki tämä tapahtui niin kuin 12 tunnissa suurin piirtein, että oltiin Oulun kilpailu siirretty jo pois ja suunniteltu seuraava kartingradan muutoksetkin. Vähän oli vauhikas viikko joo ja yhdestä ovesta sen verran, kun yhtä omakotitaloa lähestyttiin, niin sieltä tuli koira haukkoja pihalla ja isäntä huusi ikkunasta, että lähestyä saa, mutta omalla vastuulla. Se oli kyllä jänneen mukavia tilanteita. Mutta sitten heinäkuussa ajettiin 2 kilpailua. Joo, heinäkuun alussa käytiin siellä Pesämäellä, Honkajoella, kumpaan nyt haluaa termiä käyttää, siellä oli muuttunut rata. Aikaisemmin oli vähän semmoinen tylsä mikkihiiriprofiili, missä ajettiin aika paljon jonossa ja nyt oli rataprofiiliin muutettu muutamasta kohdasta ja saatiin äärettömän hieno baana kilvan ajoon. Ja kyllä palaute siitä radasta oli niin kuin todella hyvä ja iso kiitos sinne Pesämäen moottoriurheilukeskukselle, että he kuunteli palautetta ja oli valmiit tekemään näitä muutoksia. Joo, ja sitten oltiin Jyväskylän Suurajojen kanssa sitten samaan aikaan tuolla Ruuhimäki sirkuitilla. Juuri näin. Jyväskylän Suurajot ne ei enää taida olla, mutta sama tapahtuma kuitenkin. Nesteralli mikäli ja HK-areena sen tonkaan, en muista noita. Nimi vaihtuu tapahtumaan. Ja sitten elokuussa ajettiin meidän finaalit tuolla Alahärmässä mahtavissa puitteissa elokuun viimeisen viikon loppuna Venetsialaisten kanssa samaan aikaan. Joo, siellä oli tämä EM-kartingi, järjestettiin vähän aikaisemmin, ne oli hyvä, ne harjoitteli paikat kuntoon sitten uuden päivitetty niin kuin radan pinnan, siellä uusi asfalttipinta ja vähän paranneltu turvallisuusasioita ja muuta, niin se oli sitten hyvässä iskussa meidän kilpailua varten ja siellä kausi sai kyllä niin kuin arvoisensa päätöksen. Joo, ja sitten se oli siinä se meidän kausi käytännössä, Nordicista oli vielä, mutta sitten ensi kaudesta tietysti tiedän sen, että karting-lajiryhmä ei ole vielä tehnyt päätöksiä, mutta meillä on yksi sisäpiirimies tässä ihan lähellä tuossa karting-lajiryhmästä ja mä vaan lähinnä se, että tietysti ideahan on se, että
päätökset kerrotaan sitten, kun on täysin valmiita, mutta montas kilpailua me ensi vuonna järjestetään? Siihen tulee pieni muutos ensi vuonna, eli me tullaan järjestämään, tai sanotaan, että tämän hetken kalenteridraftissa meillä on 6 viikonloppua Suomen IAME Series Finlandille. Ei mennä niihin ratoihin sen vielä tarkemmin, kun mä tiedän, että niissä on aika paljon vielä kysymysmerkkejä. Mutta mites Nordic? Nordicin suunnitelma on tällä hetkellä, että se on 2-osainen sarja, joista ensimmäinen kilpailu ajetaan Suomessa ja toinen kilpailu Ruotsissa. Ja ne sijoittuu syksylle sillä lailla, että ensimmäinen kilpailu on elokuun lopussa. Mutta sen osalta vielä suunnitelmat on aika auki, koska tuo Ruotsin liitto ei ole ehkä niitä kaikkein agileimpia toimintamalleissaan. Tykkäävät diskutera, kyllä. Mutta hitaasti hyvä tulee. Sitten Baltikki. Ajetaanko Baltikkia ensi vuonna? Baltikki tullaan ajamaan. Se ajetaan edelleen kerrasta poikki kilpailua. Senkin tarkoituksena on kasvattaa se 2 tai 3 kilpailun sarjaksi tulevaisuudessa, mutta markkina-alue tuolla Baltiassa kehittyy sen verran hitaasti, että toistaiseksi sille ei ole riittävästi kysyntää, mutta Baltic Challenge tullaan, tai IAME Baltic Cup tullaan ajamaan ensi vuonna, mutta se ajetaan kerrasta poikki formaatilla. Rata on vielä myöskin auki, mutta sinne saa toki toivomuksia esittää, mutta suurin ehdokas on tällä hetkellä aivan uusi kartingrata, mikä Etelä-Viroon on rakennettu. Joo, ja sitten katsotaan tähän kohtaan pieni videon pätkä tosta noin, ja sitten sulla varmaan jotain kerrottavaa meille kaikille suuresta mysteeristä, mitä lupasit tuossa Facebookin välityksellä, että tänään kerrot. Ja hienot oli bassot videossa ja kiva kaiku nyt päällä, mutta kerros vähän, mitä tässä videossa nyt oikein jutun idea. Joo, tämä on ihan selkeästi niin kuin mainoksiakin lennättävä asia, mikä nyt saatiin julkaistua. Tämä oli hyvin pieni promovideo, tehtiin se eilen illalla kauhealla kiireellä. Iso kiitos Aleksille. Muutenkin videoiden ulkoinen ilme on kehittynyt ihan älyttömästi tässä tänä vuonna. Mutta Road to Karting -kampanja on sellainen, kerrotaan pikkasen taustaa, se juontaa juurensa siihen, että kaikki autourheilulajit, niin meillä on tavallaan semmoinen pyramidi olemassa, että kun mennään sinne huipulle, mennään on sitten Formula 1, ralli tai muuta, niin se volyymi on aika pieni siellä. Kun sitä pyramidia tullaan alaspäin, niin volyymi kasvaa. Ja karting on se kaikkein pohjimmainen laji, mikä on kaikkein halvinta harrastaa, missä volyymit on kaikkein suuria. Ja tavallaan se, että jos me halutaan tehdä muutos autourheilumaailmaan, niin me halutaan tehdä silloin sinne karting-puolelle, koska se vaikuttaa pienellä viiveellä kaikkiin lajeihin ja niiden suosioon. Ja kartingissa on ollut se ongelma, että viimeiset 5-6 vuotta osallistujamäärät kilpailussa on laskenut aika dramaattisesti. Me ollaan varmaan jossain 20-25% liepeillä siitä, mitä me oltiin lisenssimäärissä joku 5-6 vuotta sitten. Niin AKK on lanseerannut Flying Finn-kampanjan, mikä tähtää siihen, että saadaan nuoria kuljettajia, sellaisia 6, 7, 8, 9-vuotiaita, harrastamaan kartingia, saada lajitietoisuutta leviämään sitä kautta. Me ollaan X30 ympäri rakennettu hyvin näkyvä TV- ja näkyvyyskampanja sitä varten, että me saadaan lajitietoisuus nousuun. Ja kun te menette puhumaan vaikka yhteistyökumppaneita ja muuta, hankitte rahoitusta, niin ne tietää jo, mikä karting on, mikä X30 on, niin se helpottaa teidän asemaa ihan älyttömästi. Niin toinen kanava, mistä paljon tulee kartingin harrastajia, mutta mitä ei ole hoidettu kovin hyvin, on sisähallit. Sisähallithan eroaa ulkokarting-toiminnasta sillä, että se on pitkälti bisnestoimintaa, mutta silti yhtä lailla, niin jos harrastaja menee ensimmäistä kertaa ajaa vaikka firman pikkujouluihin tai polttareihin karttingia sisäradalla ja toteaa, että tämähän on muuten pirun makeita hommaa, että miten tätä pääsisi ajamaan oikeasti, niin sitä tietoa on liian vähän ollut niin kuin jaettavissa tai saatavilla. Ja tämä Road to Karting on pieni projekti siihen suuntaan, että tietoa saadaan enemmän liikkeelle. Mä lähestyin kaikkia Suomen sisäkartinghalleja, jotain 13 kappaletta tällä idealla, että he rupeavat järjestämään tammikuun alusta tällaista sarjaa, missä kuljettajat, joilla ei ole ennen ollut kartinglisenssiä, saavat osallistua ihan yksittäisajon hinnalla, vain pelkästään sillä, että he rekisteröityy tähän järjestelmään ja ilmoittaa, että me halutaan osallistua tähän kilpailuun. Silloin järjestäjä
tämä kyseinen paikka laittaa kierrosajat sinne järjestelmään. Ja joka kuukausi kaksi parasta kuljettajaa pääsee semifinaalivaiheeseen. Ajetaan näitä kilpailuja tammikuusta kesäkuuhun asti silleen, että joka hallista 12 kuljettajaa pääsee semifinaaleihin. Heinäkuussa ajetaan semifinaalit kussakin hallissa siten, että kaksi nopeinta kuljettajaa pääsee finaaleihin. Ja finaalit tullaan ajamaan Powerparkissa IAME Series Finlandin osakilpailun yhteydessä silleen, että siellä on aikuisten sarja ja alle 16-vuotiaiden sarja ja molempien sarjojen voittajat saa upouudet karting-autot. Ja niiden palkintojen arvo on tällä hetkellä noin 13 000 euroa. Se palkintojen määrä tulee varmasti kasvamaan, mutta on pelkästään sitä varten, että me saadaan uusia ihmisiä lajiin mukaan. Sitten meillä talvella tullaan Tepon kanssa varmasti kiertämään näitä niin sanottuja X30-infoja, mitä oli viime vuonna, sekä driftingin että timeaticin tiedotustilaisuuksia, kuskien kuvauksia ja muuta, mitä meillä on tässä kesällä jäänyt vähän rästiin, niin kuin osa on nokkelasti huomannutkin. Niin koitetaan järjestää nämä tilaisuudet sitten näissä yhteistyösisähalleissa, niin me saadaan myöskin sinne vähän karting-porukkaa enemmän niihin sisähalleihin mukaan. Jees, kiitoksia Mikko ja kattavasta infopaketista. Tähän vähän lisää vielä. Joo, mä ajattelin, että jos olisit jonkun muutaman sanan kommentoinut väliin, mutta tosissaan tekniikan maailma ja vauhdin maailma on lähtenyt mukaan tähän projektiin sillä lailla, että sieltä tulee vastaavasti näkyvyyttä tähän asiaan. Ja tässä ollaan kirjoittamassa myöskin artikkelia vauhdin maailmaan siitä, että vertaillaan kaikki Suomen sisähallit mukaan, niin silloin tämä projekti saa myöskin merkittävää lehtinäkyvyyttä. Ja tällä hetkellä neuvotellaan muiden yhteistyötahojen kanssa, muun muassa jonkunnäköisiä järjestöjä, että josko ne lähtisivät tähän projektiin mukaan, ja tällä hetkellä näyttää jo melko hyvältä. Joo. Ja tästä kaikestahan löytyy kohta netistä tietoa roadtokarting.com. roadtokarting.com ja sivusto, tällä hetkellä on Facebook-sivusto auki. Tämä varsinainen sivusto, mihin voidaan rekisteröityä, aukeaa joulukuun aikana ja itse kilpailu tammikuun alussa. Ja näistä kaikista laita kannattaa käydä katselemassa tietoa sitten tuolta Facebookista nettisivusta. Mutta sitten lähdetään eteenpäin. Kiitoksia tästä infoplajauksesta. Toivottavasti jää jollekin jotain mieleen. Ja nyt semmoinen tilanne, että mä haluaisin kutsua tänne Radalecom staffi, eli kaikki henkilöt, jotka ovat olleet tänä kaudella tai aikaisemmin hommissa tässä näin, niin olkaa ystävällisiä, tulkaa tänne lavalle pikkuhiljaa. Ja samalla tuossa maailmalta tuli aika paljon tuommoisia videotervehdyksiä. Moni halusi lähettää omat terveisensä tuonne Radalecomin 20-vuotisjuhla kunniaksi, niin Rauli, laitetaan pyörimään ne. Kilpisen Jukka, morjesta. Onnittelut 20-vuotiaalle Radalecomille. Harmi, kun pääsin itse paikalle, mutta edustajista taitaa olla kokonaisuudessaan siellä. Ei mitään. Pitäkää hienot kekkerit ja hauskaa koko rahalla. Nähdään taas ensi kaudella. Moi. Terveistä Amerikan ihmemaasta. Mä oon Juha Rintanen ja älyttömästi onnea 20-vuotiaalle Radalecomille. Olen tehnyt hirveästi meidän autoharrastuksen eteen ja driftingin eteen. Ja toivottavasti tulevaisuudessa tuo tullessaan mahdottomasti uusia hienoja tapahtumia. Kiitos teille. Moro. Radalecomi, 20 vuotta. Olen itse teidän kisoissa ja tapahtumissa pyörinyt sen 15 vuotta. Ja hienoa nähdä, että homma voi hyvin ja kehittyy koko ajan. Onnea. Hokke tässä, morjestaa. Paljon onnea 20-vuotiaille radalle.comille. Ei muuta kuin lisää kaasua vaan. Niin vaikka itse... Toivottavasti nähdään tuossa merkeissä. Reeta Paajanen tässä, moikka. Mä oon alusta asti pyörinyt teidän matkassa ja halusin nyt toivottaa oikein paljon onnea. 20 vuotta vauhdikasta menoa. Pitäkää ihanaa kaalailta. Timo Lampinen AKK:sta, hyvää päivää vai sanooko hyvää iltaa? Onnittelut 20-vuotiaalle radalle.comille. Ei muuta kuin pitäkää lippu korkealla ja meininki tapissa. Morjes! Hello, I'm Drift Latvia representer. I just want to say you all happy anniversary Radalecom in 20 years anniversary. Good evening guys! Terve, mun nimi on Korve Jani ja mä haluaisin toivottaa teille oikein mukavaa Radalecom 20-vuotiskaala-iltaa täältä Tokion Skytheriltä. Hauskaa iltaa.
Se on Mikko Kataja tässä, moro. Terveisiä Amerikasta ja onneksi olkoon radalle.comille 20-vuotissynttäreen kunniaksi. Se on kyllä aika hieno saavutus. Moikka, mä oon Jonna. Paljon onnea Komille, joka on selvinnyt teiniästä. Ja iso kiitos kaudesta sekä tiimeille että staffille. Pitäkähän todella hauska ilta. Jees, videot oli siinä. Ja, eli vaikka tapahtumista tuntuu joskus yksinäisiltä kuljettajilla ja yleisöllä ja meillä ja muilla tekijöillä, mutta hei, tässä on murto-osa meidän porukasta, ketkä näitä tapahtumia tekee. Antakaa ystävälliset aplodit heille. Hyvä meidän jengi, näin justiinsa. Ja sitten meillä on aina ollut tapana jollain antaa tunnustuksena staffista. Meillä on niin kuin staffissa oikeastaan kolme eri tasoa tavallaan, jos lähdetään niin kuin asiaa niin kuin purkaa täältä alusta asti. Meillä on tavan staffia, jotka yleensä tulee tapahtumiin ja hoitaa tapahtumissa jotain tiettyjä tehtäviä. Sitten meillä on pro-staffia, jotka enemmän semmoisia, joilla on niin kuin vastuualue, mitä he hoitaa sitten vähän ennen tapahtumaa, tapahtumasta tapahtuman jälkeen. Ja sitten meillä on vielä korea. Ja halutaan sitten aina pienet tunnustukset jakaa tässä. Toivottavasti Mikko jakaa siellä jokaisen. Juusia, Mikko antaa kaikille. Mikko on kova ja Tiia mustasukkasena siinä vieressä. Mutta ihan pieni hetki. Ja otetaan täältä ensimmäinen oikea lätkä, ei ole tuo. Elikkä tämän mä haluan antaa tunnustuksen yhdelle ihmiselle, tai me haluamme antaa tunnustuksen yhdelle ihmiselle, joka ei ole yhtään parempi kuin kaikki muut. Mutta hän on tänä vuonna kyllä niin kuin tehnyt oikeasti niin paljon, että hoksat pois ja on ollut jokaisessa tapahtumassa ja jaksanut kiertää ahkerasti useampien lajien tapahtumissa ja myöskin on niin kuin osallistunut isosti kaikennäköisiin ennakkotöihin ja muuhun vastaavaan roudaamalla kaiuttimia tapahtumasta toiseen. Mä nostan tunnustuksen Tero Perenius. Kiitoksia. Ja muulle staffille ensi vuonna vähän tsemppiä, niin pääsette tuohon Teronkaa kannattelemaan yhtä hienoa lautasta. Ja sitten meillä on toinen tunnustus tulossa tänä vuonna kaverille, joka on antanut oikein paljon tehnyt ennakkotöitä. Ja hän on niinku tänä vuonna panostanut tosi paljon semmoiseen osa-alueeseen, missä me ollaan oltu 80-luvulla. Mehän siis 80-luvulla oltiin nämä hommat. Ja muuten välttämättä ei tapahtumissa ehkä ollut se ahkerin kaveri, mutta hänen panostuksella on hyvin merkittävää tähän. Esimerkiksi nämä gaalamainokset tässä on hänen käsialansa. Marek Laura. Oliks meillä joku kuvaaja jossain? Nyt saisi semmoisen yhteiskuvan tästä porukasta. Noora. No niin, kiitoksia staffi. Ne, jotka on ollut myös X30-tapahtumissa hommissa, niin olkaa ystävällisesti jääkää tähän. Mutta muu staffi voi lähteä tästä nyt sitten jatkamaan iltaa tonne. Ja tähän, jos haluatte tämmöiseen ylväiseen porukkaan liittyä, niin ottakaa yhteyttä vaan. Tapahtuman järjestäminenkin on kivaa. Eli nyt seuraavaksi toivoisin sitten kaikki, ketkä ovat X30-karting-tapahtumissa hommissa tänne näin, niin jäävät osittainhan. Me ollaan samaa porukkaa.
Ja vaikka tässä väki vähenee ja tänne tulee vaan vähän takaisin lisää muuta porukkaa, mutta se ei tarkoita sitä, että X30-tapahtumissa jotenkin olisi ollut vähän hommia, mutta X30-tapahtumissa meidän idea on ollut hyvinkin pitkälle se, että me koetaan saada lippumiehiä ja muuta tämmöistä organisaatio aina paikalliselta seuralta, niin sen takia tämä ei näytä ihan niin huimalta. Tässä Radalcom ideologiassa taas oikeastaan koko organisaationa tuuttaa paikalle, niin se on tässä niin kuin se merkittävä ero. Joo, sen verran tässä itsekin kerron tästä näin, että nyt me ei jaeta mitenkään porukkaa, mutta yksinkertaisesti tämä lava ei vaan riitä kaikille kerralla tässä kohtaa, niin on pakko vähän tehdä tämmöistä pientä aikataulullista jakamista. Tänne on tullut näköjään. Hei! Tämä homma tehdään tällä enää niin kuin ihan extempore. Aleksi, tule sieltä välistä tänne. Ja Harri, ota se toinen mikki. Me ollaan nyt palkittavia. No niin. Aleksi ja Harri, tulkaas tänne. Kyllä. Nyt pääsette aivan tälle impro-meiningillä. Meillä on yksi palkinto tässä näin. Pääsette ottaa tämmöisen oman meiningin tähän hommaan. Meillä on X30 henkilö staff-tunnustus tässä kohtaa. Tuolta löytyy tietoa. Minä laitan sen kohta tuonne näytölle. Ja ei muuta kuin kertokaa omat meininkinne tästä kaudesta. No joo, täytyy sanoa tässä vaiheessa oikein paljon kiitoksia tästä. Hypättiin yhtäkkiä lautalla terveisiä vaan tuolta messukeskuksesta ja tultiin Harrin kanssa äärettömän kovaa tähän tapahtumaan mukaan. Ja se on arvovartainen, päästiin tulemaan tähänkin ilman muuta tällaiseen gaalaan, kun annetaan palkintoja, koska sen takiahan me urheilijat olemme mukana, varsinkin moottoriurheilijat, että me saadaan palkintoja, kannuja itse X30:ssä Harrin kanssa hoitanut selostushommia ja meillä on ollut erittäin mukava kesä ja mä haluan nyt Harrin kanssakin tässä vaiheessa teitä kaikkia kiittää, kenen kanssa me ollaan sekoiltu tuolla jo näin pari vuotta ja iso kiitos myös Mikolle ja Tepolle ja Raulle ja kaikille luottamuksesta, että ollaan päästy mukaan tähän hommaan ja ensi vuonna todellakin jatketaan ilmeisesti samalla kaksikolla vai tuleeko kenkään tässä nyt samalla lavalla jollekin vielä. Ei, kyllä homma tulee jatkuu ihan samalla systeemillä. Vähän ehkä muutetaan jotain roolituksia siellä, että saadaan vähän erilaista profiilia teille. Mulla on tässä välissä ihan pakko kommentoida tätä. Harrilla on hirveän huono omatunto siitä, että mitä sillä on päällä. Niin ei anneta sen asu nyt haitata tätä menoa millään tavalla. Kiitos. Joo, morjesta kaikille vaan. Tosissaan, kuten varmaan alussa tuossa näittekin, niin terveisiä messukeskuksesta. Eli siellä oltiin kahdestaan kyllä eri lavoilla ja huomenna jatketaan muun muassa Meisselin heilutuksen parissa on tuolla messukeskuksessa. Ei kerrota siitä sen enempää. Sexhibition on kuulemma kaapelitehtaalla. Kyllä, näin on. Mutta meillä on erittäin hieno palkinto täällä tänään ja nämä on näitä pystyjä, ketä todellakin vain harvat ihmiset saa. Ja tämä kaveri on erittäin kova tekijä kartingin puolella. Pitänyt huolta muun muassa lippupisteistä sekä R-kioski-toiminnasta. Välillä käynyt myös isojen ratojen puolella auttamassa, eli monilahjakkuudesta on kysymys. Ja tämä kaveri on äärimmäisen hieno ja aina auttava tyyppi, ja hän on Jarkko Peräkivi. Raikuvat aplodit Jarkolle, mistä löytyy Jarkko? Täältä. Onneksi olkoon Jarkko. No niin, miltä nyt tuntuu voittajan haastattelu? Ei pysty sanoa mitään. Kiitoksia oikein paljon. Tää tuli kyllä niin puskista, että... Mun on pakko sanoa Jarkosta, vaan Jarkko on tässä nyt muutaman vuoden kenen. Mä oon aina nähty joskus vähän enemmän kuin vaimojakin, perhettäkin, kun tuolla moottoriurheilun parissa ollaan oltu. Mutta sulla on aina aivan mahtava, sulla on aina ihana hymy ja sellainen fiilis päällä, että mä en ole hirveästi sua nähnyt silleen vihasena tai muuta. Ja kiitos siitä, että sä tsemppaat meikäläistäkin. Ja se on aina kun jätkää näkee, niin jos meikäläinenkin on vähän down, niin mä annan sulla sitä yläviitosen. Kiitoksia siitä. Jatka samaan malliin. Annetaan vielä apuolet Jarkolle. Mites tämä sitten jatkuu? Mulla käsikirjoitus jäi nyt tuonne autoon, tai siis kotiin tässä vaiheessa. Teppo. Yhteistyökumppaneita varmaan tässä vaiheessa. No, painetaan siitä yhteistyökumppanit pois kuleksimasta tässä vaiheessa. Onko näin? Mennään sinne, eli kumppanit, jotka on nyt sitten tänä vuonna olleet tässä mukana todella isosti, varsinkin tuolla niin radoilla näkyvästi ja näin poispäin, niin katsotaan sieltä, lähdetään eteenpäin. Eli ensimmäisenä suurena kumppanina pakko tietenkin mainita myöskin, missä Jarkko Peräkivi on ollut todella, todella isossa roolissa, on tietenkin R-kioski. Annetaan raikuvattaa aplodit R-kioskille. Kiitoksia, että olette matkassa mukana ja ilman hyviä yhteistyökumppaneita moottoriurheilusta ei tule mitään.
Ja R-kioskista näköjään edustaja ei ole paikalla, että otetaan tuolta seuraavaa isompaa kumppania, joka on mullistanut, ainakin minun mielestä, mullistanut todella isosti tätä karting-maailmaa, varsinkin noiden kuljettajien tunnistautumista ja kaikkia muuta. Annetaan raikovat aplodit myöskin Fujitsulle, ja täällä onkin meillä Fujitsu herrasmiehiä paikalla. Onneksi olkoon näin, kiitoksia, kiitoksia. Tunnetaan radalla Mr. Fujitsu. Kyllä, Mr. Fujitsu. Ja tässä vaiheessa on hyvä niin kuin lyödä painetta myös Fujitsun joukkueelle. Meinaatteko jatkaa yhteistyökumppanuutta myös tulevana satoina vuosina? Mikäli toinen osapuoli on halukas, niin totta kai. Eli homma toimii. Mitäs täällä meidän, totta kai meidän Grand Old Man, aikamestarikin täällä näin. Onko siellä edelleen kaikki näyttää hyvät? On. Kyllä joo. Nyt. Sanotaan, että viime vuosi tai nyt tämä niin kuin mennyt kesä oli tosi jännä, että välillä kyllä jännitti, oi kiitos. Saattoi ehkä jännittää siellä ajautotornissa enemmän kuin kilpailijoita, varsinkin noissa sekoissa kisoissa, mutta loppukesää kohti hommat toimi tosi hienosti ja välillä meinas olla jopa vähän tylsää, kun kaikki toimi niin hyvin. Ja täytyy sanoa suomalaisilla voimilla hienosti rakennettu, hienoa ajautta ja todella hienoa tekniikkaa. Annetaan rakotapuille vielä Fujitsun joukkueelle, kiitoksia. Ja tietysti seuraava kumppani, jota halutaan myöskin mainita todella isosti, joka on isosti tässä ollut mukana, on tietenkin Enable Solutions. Onko meillä edustaja paikalla jossain? Haluatko olla? Ai toinenkin edustaja olisi paikalla, pitäisi olla. Saako tänne lauteille lämpimille? Missä on? Ette lähde minnekään, jätkät jäätte siihen nyt. Kivi ei ole vielä päässyt Mirschmitillä paikalle. Mikkokin tietysti on toimii edustajana, joten... Kiitos. Sano jotain. Joo, siis niin kuin Enable on tietotekniikka-alan yritys, joka käytännössä tarjoaa nämä alustat ja palvelut, kaikki mistä nämä kotisivut ja muut pyörii. Ja itse olen toinen osakas siinä ja toinen puolikas on näköjään vielä matkalla tänne, ettei vielä kerinnyt, niin hypätään tuossa seuraavaan. Hypätään seuraavaan. Tässä vaiheessa Harrin kanssa täytyy ihan median ja selostajan edustajana kiittää teidän mahtavaa sivustoa. Jos joku ei ole käynyt X30 sivustolla, niin käykää ihmeessä katsomaan. Mä oon itse asiassa näyttänyt sitä ihan kansainväliselle FIA-organisaattoreillekin tuolla MM-kartingissa, ja sieltä tuli sellaista palautetta kavereilta, että unbelievable Finland. Että siellä löytyy uskomatonta grafiikkaa kuljettajista, tuloksia, yhteistyökumppaneita ja nopeampia kierroksia, ja kaverit ihmetteli, että miten tämä homma näin toimii. Eli Suomessa osataan jälleen tästä. Kiitoksia Enable Solutionin. Nyt oli aplodit paikallaan kyllä todellakin. Seuraava yhteistyökumppani on AKR Betoni, jonka edustaja on kuulemma tällä hetkellä etelän lämmössä, joten ei valitettavasti pääse paikalle, joten annetaan kuitenkin raikuvat aplodit myöskin AKR Betonille tietysti sieltä. Näin, mennään seuraavaan. Ja tämä onkin todella kova, tämä seuraava, nimittäin tekniikan maailma ja Robert Koistinen, tuletko tänne? Ja hän on paikalla. Hän on kyllä paikalla. Kyllä, täällä. Älä yritä piilotella siellä yhtään viskilasin takana siellä. Näin, Robert Koistinen. Onneksi olkoon kaveri, joka pystyy menestymään myös radalla. Hän on X30-kymppisiä kavereita, joka pystyy ottamaan titteleitä ja voittoja ja palkintosijoja myös tuolla kilpailussa Masters-luokassa. Tekniikan maailmahan teki erittäin hienoja juttuja X30-sarjasta ja totta kai mä veikkaan, että jotenkin Robert Koistisen sävy siihen juttuun oli aika positiivinen, kun ajoi unelmansa kisan. Hän oli myös hyvin edustettuna tuossa noissa finaaleissa. Kello, Robert, mä näin Kouvolassa ilmiömäistä ajoa, kun sä olit sadekelinakeista, teit vähän niin kuin toisen version. Joo, se on ihan totta. Kuuluuko tää? Onko me sopivalla etäisyydellä? Tää kuuluu Jarkko Peräkkä. Ei, anteeksi, nyt mä sekoilen vähän se, mutta niin. Se oli aika erikoinen juttu, joo. Tuolla otetaan kuvaa. Sä oot sen verran komea kaveri, niin pakko ottaa. Niin on. Joo. Lähettiin sadekelirenkaalla ajamaan, rata kuivu koko ajan kovasti, mutta riski kannatti ottaa ja tulin toiseksi siinä kilpailussa. Ei siinä nyt sen kummallisempaa, mutta ihan hauska kilpailu oli. Olihan se hieno, siellä oli aika hyviä mestareitakin takana, ei muuta kuin onneksi olkoon. Ees vaan uudestaan mukaan, ootko mukana? Kyllä, näin on tarkoitus. Tässä kohtaa pitää sanoa semmonen juttu, että mä olin tuossa pari viikkoa sitten ajamassa Ranskassa Le Mansissa tämän X30 Grande Finaalen. Ja sitten innostuin taas ties monettako kertaa kartingista uudestaan niin paljon, että aion ajaa ensi kaudella koko sarjan. Ja
tämä on sikäli kiva juttu myös ehkä kartingväelle, että vauhdimaailma ja tekniikamaailma tulee olla erittäin paljon mukana tässä jutussa ja yritetään mahdollisimman paljon saada lisää julkisuutta lajille, mikä on varmastikin ihan paikallaan, koska jos verrataan minkälaista se on tällä hetkellä Keski-Euroopassa tai mitä se on Suomessa, niin me ollaan aika lailla vielä lasten kengissä ja koitetaan parantaa sitä huomattavasti. Mä yritän olla siinä mahdollisimman paljon mukana. Annetaan raikua tapulle, tekniikan maailma ja vauhdin maailma isona mukana ensi vuonna, muuta kuin tsemppiä. Jees, ja lähetysaika, kun meillä rajalle joudutaan vähän kiristämään tässä niin sanotusti tahtia. Jätetään mainokset väliin. Mutta otetaan seuraava yhteistyökumppani ja hän tulee täältä, nimittäin Pauli.fi. Ja tietysti annetaan raikuvat aplodit. Kiitoksia tuhannesti Rauli Kärki. Aplodit Raulille nyt oikein kunnolla. Naiset kirkuu, Rauli. Teikäläisen. No, kerro vähän miltä tuntuu. No, itse asiassa mun ei pitänyt tätä palkintoa kyllä tulla hakemaan, että kyllä se on ihan meidän firma, joka on ollut tässä mukana silleen, että on mahdollistanut aika paljon tätä sekä Radalle.comia että sitten käytännössä X30 tänä vuonna, ja ikävä kyllä sairastapaus tuli meidän hallipäälliköllä ja Toni Toivonen, joka tässäkin talossa on vaikuttanut useita vuosia, ei päässyt paikalle. No mutta onneksi olkoon ja nautitaan ensi vuonna taas. Teemme näin. Näin, onneksi olkoon Rauli, aplodeja vielä Raulia. Kiitoksia yhteistyökumppanuudesta. Vielä! Joo, välikommenttina pakko sanoa, että huomaatte tässä varmaan tämmöisen kevyen sisäsiittoisuuden näissä asioissa, niin tosissaan nämä on nyt meidän, me saamme viedä omissa firmoissa eteenpäin näitä lautasia siitä, että heidän hermonsa kestää tätä meidän autourheilutoimintaa. Se on juuri näin. Seuraavana otetaan tuolta sitten itse asiassa, taitaakin olla kyllä juuri näin, seuraava yhteistyökumppani on Metropolia. Olisiko meillä täällä Metropolia edustajaa paikalla? Raikuvat uploadit Metropolialle. Raikuvat uploadit kuitenkin annetaan Metropolialle. Livestreamin toteutuksesta vastaa Metropolia. Heiltä tulee todella hyviä kuvaajia. Se on niinku juuri näin. Seuraavana sieltä otetaankin sitten toiminimi Gerard Marion. Onko hän paikalla? Gerard ei ole paikalla. Joka on yksi lahjakkaimmista kypärämaalareista. Maalannut mestareiden kypäriä ja myös minun kypäräni. Kyllä, annetaan sinne puhutaan myöskin tietysti raikuvat aplodit. Raikuvat aplodit. Erittäin lahjakas kypärämaalari. Kannattaa käyttää hänen palveluja. Ja sitten mennäänkin seuraavaan yhteistyökumppaniin, joka on Mistake Media. Ja taitaa Mauri olla paikalla, oliko näin? Pitäisi ainakin olla. Ja he toteuttaa meille nämä koosten lähetykset, että kaikki muut käyvät kuvaamassa, leikkaamassa, selostamassa. Kaikki tehdään meille valmiiksi. Onko Mistake Mediasta edustajaa paikalla? Ei ainakaan toistaiseksi ole. No eipä se mitään, mennäänpä eteenpäin ja otetaan sieltä seuraavaa kumppania. Katsotaan, mikä sieltä seuraavana tulee. Tämä on todella kova. Nämä herrasmiehet on nimittäin monessa mukana ollut pitkään, nuoria kundeja. Annetaan todella raikuvat aplodit Vantaan VPK, eli Vanta FPK. Tulisiko sieltä joku teistä pokkaamaan palkinnan tai vaikka kaikki, samahan se. Tulkaas pojat. Nämä herrasmiehet jaksaa aina tapahtumasta toiseen olla mukana, joka on todella hienoa. Nuoret miehet jaksaa painaa ja on vielä mukaviakin ja komeita kaiken hyvän lisäksi. Ja näin, mennään eteenpäin. Onko sulla Aleksi siellä jo seuraavaa? Vai painanko minä tästä seuraavaan? Kumpi siellä on? Joo, totta kai. Annetaan jo raikuja aplodeja näille herrasmiehille. Komeita herrasmiehiä. Ja nyt tulee lisää mieskomeutta nimittäin. Meidän myöskin pelastustoiminnasta omalla tavalla vastaava tämä pariskunta on PR-sek. Ja nyt on niin nättiä ja niin komeaa miestä kyllä ja naista, että ja annetaan raikuvat aplodit. Näitten kahden käsissä on meidän kuljettajien henki. Ja välillä myöskin meikäläisenkin henki ja vaikka kenen, että nämä pelastaa nämä ihmiset henkiä. Näistä tulee sellainen live-ohjelma, teho-osasto jossain vaiheessa näistä kavereista sitten, live-striimi. Kunhan ei ole tuho-osasto, niin kaikki on muuten hyvin. George Clooney ja kumppanit mukana tähän. Hei, annetaan vielä kerran raikuvat aplodit näille yhteistyökumppaneille, jotka oikeasti mahdollistavat nämä kaikki tapahtumat. Ja kun aika on rajallinen, niin tässä partner-osiossa piti olla vielä pari logoa, jotka yksinkertaisesti en vaan ehtinyt saamaan sinne. Siellä on It's Me Harry-logo, tulee, näette sen siinä, ei ole.
ikävä kyllä ehtinyt tuohon PowerPointiin. Ja sitten Alex V Racingin logot kuuluu myöskin tähän Partners-systeemeihin. Elikkä olette päässeet tähän samaan systeemiin, kunhan tuolta saadaan sitten vaan tarpeeksi lautasia kaivettua. Mutta se on joo. Aika on rajallista vähän tässä partnereissakin ja muuta vastaavaa. Mennään tällä hetkellä jo pikkusen yliaikaa tätä hommaa. Olisiko meillä tässä pikkuhiljaa kaikki partnerit käyty läpi? Onko Tepolla ja Mikolla kaikki ok? Ei muuta kuin hei! Siinä kohtaa annetaan vielä iso kiitos meidän tukijoille. Tässä kohtaa isot uploadit ja sitten lähdetään ajamaan valoja alas ja seuraavaan videoon. Tervetuloa Le Mansiin. Joku seikki veti tässä erässä auton. Tuli niska, olkapää vähän kipeä ja auto ihan romuksi. Sitten tuli ekalla kerralla pikku tälli ja se meni sitten siinä se erä. Tipuin viimitteeksi. Kantin ylityksestä meni takanapa poikki ja sitten siitä lähdettiin kanssa. Oli yksi kolari eilen, se oli siellä 27. No ei nyt oo kovin hyvin mennyt, se on kolari. Sitten muissa on tullut vähän kolaria tällaista, että siinä on niin monen värikästä porukkaa, että se... Pitäis olla vain itse enempi hereillä, että on kaasupohjus aikaisemmin. Auto on ihan istu, se ei autossa mitään vikaa, se on kuskissa kaikki. Ulkokautta pääsin ohittamaan kaikki kolme siinä, se oli vielä kaksi siellä edessä joutu, niin se oli viisi autoa sitten heti ohittaa. Pari erää, sai hyviä ohituksia ja hyviä taisteluita, että... Mennyt joku vähän päätseet, kun siitä ei ole ihan, että hiki tulee, niin ihan hauskaa. Mukavasti. Tää on tosi kiva olla hyvän tiimin kanssa, hyvien kavereiden kanssa. Kyllä täällä nautti olla. Kilpailut on erittäin hyvät ja sää suosii, niin mikäs ihmisen sen parempi on olla? Monissa kinkereissä on ollut mukana ja kyllä tää on niin yksi hienommista. Varmasti tekee se, että täällä on 460 kuljettajaa ajamassa, niin se tekee tästä hienoa. Täällä on tämmönen meininki, mut hei, tämmönen se kuuluu ollakin.
niin, aletaan raikottaa puolesta todella hienolle videolle ja meiningille. No niin, nyt saatiin tämäkin henkiin ja mäkin pääsin tämä henki. Mutta hei, vähän uutisia nyt tuosta sarjan nimestä. Joo, hyvät naiset ja herrat, monihan sen on varmaan jo jossain internetin syövereissäkin näkynyt, mutta tällä hetkellä ei puhuta enää X30 Finlandista, vaan se on tällä hetkellä sitten Iame Series Finland, eli tällä mennään. Tämä on nyt lapsen nimi ja sitä kaikki tulee sitten käyttämään. Onneksi olkoon Iame Series Finlandille sitten uudesta nimestä. Ristiäis, kummisetä, kuka on? Täällä on kummitätejä. No, on. Mäkin olisin halunnut tämän näköisiä kummitätejä. Joo. Niin. No niin. Eteenpäin. Eli me aloitetaan tässä. Alex vähän kyselee ja me lähdetään tästä eteenpäin. Mitä sä olet? Lapaan mikrosen eteenpäin. Okei. Elikkä mikro, Julia. Okei. Elikkä sinne mennään ja nyt aloitetaan sitten palkitsemista. Ollaankohan siellä palkeja mukana? Hereillä kaikki on paikalla. Eli me lähdetään kolmosesta ja 2017 tässä mikrossa. Kolmanneksi ajoi Anton Burakov. Raikuvia aplodeja Antonille. Ja sitten sieltä kautta sitten tänne lavalle. Ja... saa hypätä edestäkin. Ja, okay. Niin nuoret on sen verran vetreitä, niin pystyy vetämään varmaan taka backflipillä tästä ylös joo. Ja sitten loppuivasta vedetään portit kiinni tuohon, että muuten me nähdään semmosia ylösnousemuksia. Ja... Anton ei ole varmaan paikassa. Elikkä mennään seuraavaan. Kakkoseksi ajoi Arttu Loponen. Ja Arttu on paikalla. Ja tosiaan niin kuin sanottiin, jos sielu sietää ja ruumis kestää, niin kyllä siitä kehtaa pokkasta ylös, mutta turvallisempi kehittyy tuolla. Onneksi olkoon Artulle ja sieltä sitten neitokaiset antavat hänelle totta kai tuon himoitun lautasen. Ja Arttu, otetaan nopea kysymys tähän juniorilta, ainakin voi vähän mikrokuljettajat kysyä, niin miltä tuntuu? Hyvältä. Mikä meillä on ensi vuoden suunnitelmat? En mä tiedä. Jatkaksä kartingin parissa? Joo. Se on varma, saadaan lahjakkaita kuljettajia vielä kartingin paljon. Arttu, mä tarvitaan yksi kaveri tänne sinun lisäksesi ja... voittajana 2017 on Santeri Martikainen! Tuu Santeri suoraan siitä, niin toista mä yllytän heti tohon noin. Siitä. No noin, siitä nuori herrasmies, näin. Santerille kanssa Lautanen ja Martikainen oli erittäin kova tuolla radalla. Taisi olla vain yhden kerran, tai en väärin muista, Martikainen pestiin tuolla. No Santeri, mä kuulin jotain huuja jo, että mä otan korkeaseen polviasentoon tähän näin. Mä kuulin jo jotain huuja, että sulla on uutta autoakin jo kohta niin kuin tallissa. Joo, kyllä ollaan pari kisaa jo laitettukin. Mikäs meillä on se luokka ensi vuonna? Mini 60. Mini 60. Mikä tavoite? No voittaa jokainen kisa. Hyvällä, annetaan vielä aplodit Santeri Martikaiselle. Arttu Loposelle, onneksi olkoon. Ja siinä siis mikrokoolen parasta. Anton Burakov, Arttu Loponen ja Santeri Martikainen. Kiitoksia pojat. Ja me mennään saman tien. Heilautetaan eteenpäin. Ja nimi on Julia. Ja siellä kolmanneksi ajoi Veeti Rajala. Rajalan Veeti tulee sieltä takaa, tai ilme kyllä nuoren miehen tunnistan jo kaukaa kilpailusta, ilman kypärääkin jopa. Kyllä näinhän se menee, mutta sen takia on erittäin tärkeä brändätä vähän kypäriä ja näitä näin, ja niistä tuntee ainakin. Onneksi olkoon Veeti Rajala, kolmas paikka, mikä meillä on ensi vuoden suunnitelma? En mä vielä tiedä oikein. No, olemme moottoriurheilun parissa vai viekö joku muu laji? Joo, ollaan vielä. Ei vielä mikään muu. No, eli moottoriurheilu jatketaan. Onneksi olkoon Veeti Rajalalle. Ja sitten kuka on kakkonen? Ja toiseksi ajoin Anton Seppä. Raikuvat aplodit Antonille. Nuori Anton Seppä on kehittynyt koko ajan. Fanijoukko huutaa, siellä on tullut bussilastillinen jälleen Anton Sepän faneja. Ja Anto katso siitä, että sen verran helppo paikka tulla tosti. Tulla näytetään tästä näin, tosta,
tultiin oikein isolla loikalla Antonille. Erittäin urheilullinen nuori mies. No niin, Anton, kakkospaikka tänä vuonna, miltä tuntui? Ihan hyvä. Ollaanko tyytyväisiä? No, olisi se kirkkaampikin voinut olla se mitalli. Hyvä, aina pitää olla pikku pilke sulla, mutta aina annetaan aplodit Anton Sepälle. Osaa olla tyytyväinen tänään myös kakkospaikasta ja Veeti Rajalla siihen kiittää. Sitä on herrankin ja näillä voilla asennetta. Voittajaksi ajoi mestari 2017 Otso Aaron Hietanen. Woo! Otso Aaron Hietanen näytti tänä vuonna kyllä uskomatonta. Taistelijan henkiä, oli välillä vähän tilanteita ja vaikeuksia, mutta silti pystyy nousemaan voittajan joukkoon. No niin, Otso Aaron, miltä tuntuu näin olla näiden kovien kilpaveljien vieressä isommalla, niin sanot korkeammalla korokkeella? No en tiedä. Et tiedä yhtään? En. No niin, että voisi olla ihan sama miten menee. Tämä tulisi tämä nyt niin helpolla, että niin tämä vaan voittaja tulee? Ei. No hyvä, mä huomasin sen. Hei, mitäs, jos sä sanot sen, että ketä on tuon voiton takana, kenet sä nimeisit jonkun henkilön, ketä sä haluaisit kiittää? No Iskä. No Iskä, Iskälle aplodit sinne, niin hyvä. Tämä on perhelaji, annetaan raikua tapoit kolmekolle. Tehdään vielä kertaan hyvä kuva, menkää pois siihen yhteen ja nostakaa alkoisen tilo, annetaan vielä isot aplodit siinä. Minjumeri, ole nopeita. Pitääks meidän tontsa olla täältä niinku pois siitä kuvasta? Otetaan nämä kauniit ihmiset mieluummin. Kiitoksia oikein paljon. Ja me mennään miniluokkaan ja siellä kolmanneksi tällä kaudella ajoi Matias Mäkelä. Matias Mäkelä näytti uskomatonta taitoa ja sellaista kovaa taisteluhenkeä, repi ja raastoi itselleen mitallin ja se oli kyllä koko kauden sellaista taistelua ja nousijohtoinen ilman muuta kausia. Matiakseltakin tuohon kysymys. Matias, ensi vuoden suunnitelmat? Ei tiedä vielä. Ei tiedä vielä. Mikä sun lempiruoka? En tiedä. No niin, no, kumpi on kovempi ajaja, jos miettii tälleen Hamilton vai Räikkönen? Räikkönen. No niin, no kyllä se jotain tiedä. Annetaan raikuvat aplodit siihen Matiakselle. Räikkösfanina aivan selkeästi. No niin, Taponen siellä. Teki myös erittäin kovan nousun tässä näin ja näytti oman kuskilahjakkuudensa ja pokkaa sitten tässä miniluokassa, missä oli, taisi olla yli 30 kuljettajaa, 340 kuljettajaa parhaimmillaan ja Tuukka, tyylikäs nuori mies. Miltä tuntuu? Hyvältä. Kumpi sulla niin kuin hommannut ton puvun, äiti vai iskä? Äiti. No niin, äitille. Annetaan äitille aplodeja sinne Tuukka Taposelle. Myös onneksi olkoon tästä näin. Laittanut nuoren miehen tyylikkääksi. Ja sitten viljen mestari, hän on Patrik Hakala. Eli Patrik jäi paikalla, joten nyt sitten Matias Mäkelä, Tuukka Taponen, kakkonen ja kolmen. Lautaset ilmaa ja vielä isot aplodit. Kiitoksia. Ja sitten kadet luokka ja siellä kolmanneksi ajoi Joonas Ritamäki. Joonas on. On, Joonas tulee sieltä. Bronssimitalin Joonas sieltä myös äärettömän kovan taistelun jälkeen hoiti itselleen ja näytti. Joonas, jos mietit, mistä tuuttuu sieltä vaan takalta tänne vaan rivakasti, niin saadaan palkinnot jaettua. Joonas tosiaankin näytti siellä hienosti omaa osaamistaan ja pahoissa paikoissa otti myös palkintopalleja ja jopa kovimpia menestyksiä. Ja Joonaksella on aina mielenkiintoinen, hänestä aina kun hän laittaa kypärä päähän, niin on sellainen tulos tai ulos meiningillä ja erittäin tasainen kuski siitä huolimatta. Ja otetaan Joonaksen seuraksi saman tien sitten kakkos. Kyllä, toisiksi kadetissa ajoi Oskari Sokka. Oskari Sokalla oli äänettömän mielenkiintoinen kausi. Hän oli suurta lentoa alkukaudesta ja Virossakin nosteltiin sitten kirkkaimpia kannuja
muistaakseni siinä niin, mutta sitten loppukauteen sai nuori mies taistella, että pääsi mitalleille. Tässä on tulos Oskari Sokalle. Otetaan nopeasti Oskarilta haastattelu. Alkukausi meni ihan hyvin, mutta mitäs loppukautena? No, ei oikein kulkenut. Välillä vähän pihalla kävi ja kaikkea semmoista. Mutta sä taistelit hyvin. Jossain vaiheessa näytti, että voi olla, että mitalleet ei tuukaan. Niin. Mutta hei, tässä se onneksi olkoon. Annetaan aplodit vielä Oskarille. Otetaan muutama sana täältä Joakim. Onko niin, että tuli juuri sponsorin lahjoittama, onko konetta vai muu? Joakim, kerro vähän kaudesta omin sanan. No oli se ihan hyvä. Ei mennyt nuo viimeiset kisat ihan putkeen. Vikat kisat oli vähän vaikeuksia, mutta kun miettii kokonaisuutena, niin oli se nousujohteinen homma. Mitäs ensi vuonna? X30 junioria. Eli junioria? Ja kolmas mestaruusputke yrittää saa. No kolmatta, nyt on hei hyvä itseluota. Annetaan aplodit Joakim Komaninen. No niin, ja IAMEhan tarjoaa meille hienosti maahantuojankin ja organisaatiopuolelta uuden moottorin uudella kaasaripaketilla ja kakkoselle ja kolmoselle tulee sitten voucher lahjakortit. Taisi olla 500 ja 250 tulee suoraan sitten niin sanottu hyvää rahaa näille junioreille. Onneksi olkoon ja kiitoksia yhteistyökumppaneen parasta reisinkiä ever. Näin! Käteen. Ja sitten voittajaksi junioreissa ajoi Rimmo Kadapik! Rimmo Kadapik oli kyllä uskomaton nuori taistelija. Tuli, näki ja voitti todella tyylikkäästi. Onneksi olkoon Rimmolle tästä näin todella hieno ajo. Ja Kadapik näytti junior-luokassa, että ei muuta kuin homma toimi. Hänhän ajoi taisi olla miniluokassa viime vuodelle, väärin muistaa. Näin ollut? Kyllä näin. Nyt tuosta ollaan isojen poikien joukossa ja katsotaan, mitä ensi vuonna sitten tapahtuu. Mutta myös karjalainen ja salmenautio näyttää sitä junioriosaamista, että pienemmistä luokista suoraan vähän niin kuin pytyille. Onneksi olkoon kolmikolle. Nyt saa antaa tullut aplodit ja laittaa turvalliset reveet maailmat. Joo, ei. Vielä vähän leveet. No niin, siitä saa saman tien moottori. Jos joku moottori jää, niin ei haittaa. Mä otan sen tuohon mun auton takakonttiin sitten, että mä rupean runkoa ympärille rakentamaan pikkuhiljaa. Katsotaan montako niitä jää ja minkälainen se kapasit ensi kaudella. Kyllä. Sonia! Äärettömän kova taistelija, Siim Ledmaa, tyylikäs kaveri, nuori mies. Congratulations, Siim. Very good drive. Ja toiseksi senioreissa 2017, Ville
Ville Mäntylä. Mäntylän Ville, joka on myös äärettömän lahjakas ja kova kuljettaja, näin kaverita sellaisia otteita kyllä kauden aikana, että jopa rupesi siellä kilpakumppanilta pelottamaan, että mitä Ville Mäntylä pystyy tekemään viimeisellä kierroksella. Yksi näistä kaverista, joka pystyy myös voittamaan näitä kilpailuja. Ja tällä sitten tänä vuonna nappaa kakkos. Pytyn itselle. Otetaan Villeltä nopea kommentti tähän ennen kuin otetaan mestarilavalle. Niin Ville, mitä ensi vuonna? No en osaa kyllä vielä sanoa, mutta saa nähdä. En ole vietänyt mitään päätöstä, että mitä ensi vuonna. No sulla on tuollainen hopealusikka kädessä tuossa noin, niin olisiko se kultainen kiva? Joo, eiköhän se hoidu. No niin, kato, Mäntylä tässä vähän ärsytettynä, mutta meillä on yksi nopeampi. The champ! Raikuvia aplodeja! Henri Pihlajikko oli kyllä todella kovalla vedolla ja mä oon yrittänyt miettiä Pihlajikolla sellaista lempinimeä koko ajan tässä, että saadaan se jenkki lempinimi kaverille, mutta en ole vielä sitä vääntänyt. No niin, Henri, otetaan Pihlajikko tähän näin nopeeseen syyniin tässä näin. Miltä tämä nyt tuntuu tässä, kun konkretisoituu nyt? Viimeis, kun sä miettii mestaruutta, sä et ollut oikein varma, juteltiin, että onko tämä muu. Nyt varmaan ei kukaan sitä enää vie pois. No ei, sen näköjään kukaan. Nyt on palkinto kädessä ja kyllä mieli on vieläkin ylhäällä. No, mitä me ensi vuonna tehdään? Kyllä me ensi vuonna jatketaan vielä samaan tyyliin, tuttuun tyyliin, totta kai. Eli mestaruuksia vain lisää ainoastaan? Ainoastaan vain lisää. Ei muuta, katsotaan kuka pystyy. Kukaan ei vielä pystynyt uusimaan mestaruutta, oot sä eka, niin kai se nähdään ensi vuonna. Onneksi olkoon, Henri Pihlajikko! Henkka jaksaa kantaa siitä kamat mukanaan. Tuleeko Lautanen vielä? Noin, sieltä. Se onnistui. Tasapainoilija on kitaakin vielä. Lahjakas nuori mies. Hei, Masterluokan kolmanneksi Vesa Salminen. Ja Vesa Salmiselle raikkuvia aplodeja. Tässä on nuori herrasmies, vanha herrasmies, joka on uskomattomalla ajo. Kokemuksellaan nostanut itsensä Suomen ja yksi maailman kovimmista jame. Serious Finland-sarjoista palkinnoille ja pronssi, sehän on aina voitettu mitalli ja Salmisen Vesalle varmasti maistuu. Hän on kaveri, joka moottoriurheilussa nyt ei ole vielä niin montaa vuotta viihtynyt. Vesa, otetaan nopea haastattelu tästä näin. Kerro, miltä tuntuu? Hyvältä. Mikä sun moottoriurheilutausta, niin se ei ollut niin paljon kuin ehkä miettii kavereita tuossa edellä. Joo, mähän on ihan harrastelija, näin ammattilaisiin nähdä. Jos puhutaan harrastamista, niin näin se menee, mutta mikä sun lahjakkuus, mikä sen taustalla on? Jaa, nyt tuli vaikea kysymys. Onko nainen? Ei, hoidetaan sulle nainen tässä sitten tänä iltana. Otetaan mestaruus huomenna. Annetaan raikuvat tavoitteet Vesa Salmiselle. Ilman naista pystyy nousemaan palkin. Katsotaan. No niin, tulihan se Vesalta sieltä. Onhan siellä joku neitokainen. Rai! Leppäsen Ville jälleen mitalleilla ja nyt mennään kysymään Villeltä tähän sitten kommentteja. Ville, viime vuonna sama aika, sama paikka melkein ja taisiko olla sama mitali? Joo, niin siinä taisi käydä. Tää nyt päiväni murmelina taas ollaan tässä vai? Kerro vähän, minkä takia me ollaan hopealla? Kyllä kai se nesteytys meni vähän pieleen tuossa kauden aikana ja sen takia. No mutta meidätkö ensi vuonna tulla? Juu, kyllä ollaan ainakin Nordicit ja Baltikit. Ehkä mekaanikkohommia tehdään ihan tuon Finlandin sirjeesi, mutta että ajetaan se, mikä ajetaan. Ei muuta kuin tervetuloa ja toivotaan sulle mestaruutta. Aikoja toploit vielä Leppäsen Villelle. Se oli hienosti sanottu. Mestari 2017, Jani Pokin! JP Racingin kuljettaja Jani Fokin.
Hänhän on tottunut kävelemään tätä mestaruuspyttejä viimeksi 90-luvulla. Ja taas tulee kannu. Siinä on monta litraa vettä virrannut Vantaanjoessa, kun Jani Fokin on viimeksi pystejä näinkin korkealle nostanut, mutta varmasti maistuu tälle herrasmiehelle jälleen. Hän on vähän niin kuin nuortunut näinä kahtena vuotena. Hän on ollut koko ajan vähän sanotaan niin sanottu varjojen rajamailla, ollut vain töissä kartingin parissa, mutta nyt se kultainen kannu siinä. Miltä tuntuu, Jani? No voittaminen aina kivaa. Mä oon huomannut, että jotenkin koko ajan tulee enemmän pilkettä silmäkulmaa, niin mitä ensi vuonna? No vielä enemmän pilkettä, katsotaan pystyykö nää ollenkaan haastamaan mua. Oho, aika isolla ekolla, eli tulee mielenkiintoinen vuosi ensi vuonna. Leppänen huutaa, että helposti pää ylhäällä. Annetaan aplodit vielä kolmikolle. Formula kuvaa näin, kaverit näyttää, miten otetaan hienoja kuvia. No niin, eli nämä on... No nämä on itse asiassa niitä tilastoja nyt ilmeisesti, mitä hienosti näitä ollaan rakennettu uskomattomasta nettisivusta. Ja rankingista juttua tulee sitten seuraavaksi palkintoja ojentamaan Mikkolainen. Voin kertoa pikkasen taustaa, siis ranking on sellainen systeemi, että me ollaan kehitetty laskukaava, millä jokainen ajosuoritus voidaan pisteyttää 0 ja 100 välillä. Ja sitten tämän kauden aikana kaikki rankingit ensimmäisestä viimeiseen kilpailuun asti, niistä lasketaan tietyllä kaavalla kokonaissuoritukselle semmoinen ranking-arvo, ikään kuin kouluarvosana, että miten hyvin kausi meni, niin siihen tämä perustuu. Kaikille matematiikka on ollut täysin sama, se ei ole harkinnanvarasta, vaan se on pelkästään tulokset on määritellyt sen, että kuka tämän palkinnon saa. No niin, täällä erittäin mielenkiintoisia rankingia. Niin kuin puhuittiin aikaisemmin, tuo tietokoneohjelma on äärettömän hyvä, varsinkin tällaisille selostajille, että niin kuin meikäläinenkin näet, siellä todella hyvin tulee näitä tilastoja. Nyt ruvetaan katsomaan, kuka on sitten ykkönen näissä tilastoissa. Näissä voi olla jotain kavereita sitten niin sanotusti. Onko vuoden keskeyttäjä? Onko sitä palkintoa? Onko? Mä voisin ottaa sen. Aha, ei ole. No ei sitten, harmi. Mutta mennään eteenpäin. Santeri Martikainen. Ja hän on todellakin vuoden paras ranking, eli hän on ollut parhaimpia. Puhutaan paalupaikoista, puhutaan kilpailujohdetuista kierroksista, voitoista ja vaikka mistä. Ja Martikainen on dominoinut, onneksi olkoon Santeri. Ja sitten. Joo, ja jää vaan tänne. Jää Santeri tänne. Otetaan kaikki porukka lavalle. Ykkönen ohitustilastoissa. Hän on... Teemu Stigel! The Passer! Suurin ohittaja, Teemu Stigel. Ei ole paikalla tällä hetkellä, mutta onneksi olkoon Teemulle. Mielenkiintoisia nämä rankingit. Ja vuoden kehittyjä, hän on Joakim Koman. Ja hän on paikalla, se nähtiin jo täällä äsken. Joakimelle onneksi olkoon. Hienosti tämä tosiaan ranking sitä, että mitä alkukautena on ollut tuloksissa ja sitten mitä sen jälkeen on loppukaudesta. Joakim saapuu sieltä ja seuraavaksi mennään eteenpäin. Vuoden lupaus. Hän on Matias Salonen. Onko Matias Salonen paikalla? Tuleeko Matiakselle vähän yllätyksenä jopa tämä? Mad Croc Racing, vuoden tiimi, onneksi olkoon. Aha, okei, okay, nyt tuli niinku näyttävin ja makeimman näköinen tiimipalkinto. Itsehän toin tälle Baltian mestaruuskapissa kakkosijan tälle tiimille, jotenkin sydän. Terve, sieltä tulee Flavio Briatore, tulee paikalle sieltä. Ja... Ei mäkään näyttänyt hyvältä, kun siellä on
vaikka siellä on kovemmin miehiä. Niin, silti sai näyttävyyspalkinto, vaikka meikäläinen pyöri isolla nenällä siellä. No, näin. Onko muuten Salmelan Arttu paikalla? Äärettömän lahjakas kuljettaja. Ei. Mutta sitten mennään kansainvälisiin tuloksiin. Ja vuoden paras tulos kansainvälisesti. Patrick Styff! Patrick Styff, äärettömän mielenkiintoinen kuljettaja, Red Bull Kart Fightin voittaja aikoinaan ja tuli sitten mukaan myös Kouvolassa tuohon finaliin ja sitten otti vielä uskomattoman tittelin tuolla Masters. Finaalissa viides paikka ja Styff on, ei ole, tällä hetkellä ei ole paikalla. Mutta hei, meillä on täällä palkittuja, joten nyt vielä kerran laulisit ilmaan hymykasvoille ja kunnon aplodit. Kiitoksia. No niin, näin sitten X30 ja nykyään IAM-series Finland kiittää ja onneksi olkoon kaikille palkituille ja seuraavaksi sitten menemme tuningautojen palkitsemiseen ja Aleksi siirtyy tästä sitten sivun malle. Kiitoksia sinulle, Toni. Joo, hyvä seuraa ja tietenkin aina sen verran ystävällinen kaveri on, niin mä tein tuote tutkiskelua tuolla, niin kyllä kannattaa mennä tiskille, ei ollut mitään huonoa ainakaan. Oske pudottaa, hyvin menee Ville, ei muuta kuin tunnalle. Joo. Haluaisin kiittää muuten sitten Hamiltonia ja Harria molempien kanssa on päässyt tänä vuonna juontamaan Aleksin kanssa, Kankaan päässä ja Harrin kanssa sitten ympäri ämpäri ja itse asiassa tuolla Ahvenistolla. Hienoja miehiä, isot kädet sinne omastakin puolesta, pojat. Onko ready? Joo, tosiaan radalle.comin hommissa yksi isoimpia on myöskin autonäyttelyt aina ollut. Ja nyt kun ollaan gaalaa pidetty tässä kolmisen vuotta, niin ollaan haluttu myöskin tuoda tänne ne hienoimmat autot, ei välttämättä paikalle. No yksi palkituista autoista on pihalla, Mordintonin Soareri. Mutta ollaan haluttu tuoda miehet tänne, tai jos naisetkin on, niin totta kai naisetkin saa rakentaa mielellä autoja. Ja palkitaan täällä. Se on ollut alusta asti radalle.comin tärkein homma. Onko Teppo ja Marko ready? Joo, tosiaan kolme autoa palkitaan tänään. Ja tämän kauden Tuning kolmonen, Toyota Soarer ja Tony Mord. Fättiksen Soareri on kyllä nähnyt niin monta vaihetta tuossa autossa. Kokeillaan pari sanaa. Tuppas nyt siitä. Joo, siitä vaan ylös. Ja otetaan sieltä pokaalia, niin otetaan ihan pari sanaa tuohon. Se on, ei, ihan vaan pari. Se on, Nikokin tulee vielä sieltä, sun hyvä ystävä, tähän samaan piinapenkkiin vielä. Se on aika monta vuotta ollut sulla. Montako vuotta olet omistanut tuon auton ja montako erilaista rakennusvaihetta siinä on ollut? Liian monta. 9 vuotta varmaan ja onkohan 3 erilaista vaihetta ollut. Ja mitkä on teholukemat tällä hetkellä? Nehän ne tärkeimmät on. 900 suunnilleen. 900 hevosvoimaa. Ei mitään, annetaan raikuvat aplodit. Tony Mord. No, on se tämä yksi pääkaupunkiseudun mies lyömässä kiilaa tuonne Kainuun seudulle. Sieltä tulee 2 seuraavaa autoa sitten tuolta Backwoods Customsilta. Ja kakkoseksi tänä vuonna legendaarinen, paljon pokaaleja kerännyt tänä vuonna radalle.comin
kaudella kakkoseksi Lexus GS 300 Mahoney ja Teppo Näyhää. Sieltä se Mr. Mahonki tulee, jos joku ei tiedä mistä tulee Tepon nimi Mahonki, niin tsikatkos tuolta Facebookin puolelta Mahonin Facebook-sivut. Ota sieltä, niin jutellaan sen jälkeen vähän Mahongista taas. Kyllä meillä on upean näköistä Pirkkoa tänään rivissä. Vai miksikä niitä ei saanut kutsua? Tädeiksi? Pirkoiksi? No niin. No Tepi, sulla on aika lailla pikkusen tyylikkäämpi. Meille itse asiassa kollegani haki tällaiset mirrit Laihia halpahallista 8 euroa ja siihen meni hakemiseen varmaan 5 minuuttia. Mutta äijällä on mahonkinen mirri. Mitäs tota, kauanko ton tekemiseen meni? Jokunen tunti. Sun auto on tunnettu siitä, että siinä on todella paljon mahonkia. Mistä sait idean siihen ja kuinka monta 100 työtuntia on käytetty johonkin lattian mattoon, mikä on tehty mahongista? No idea lähti edellisen auton aikaan. Siihen tein vähän puujuttuja ja se polte jäi sitten siitä, että seuraava auton lisätään jotakin puuta. Ja Forssin Jarmon kanssa käytiin tutustumassa Oulussa mahonkin veneeseen ja siihen ihastui ja siitä se lähti. Ja sitten on mahokyvien, siellä näkyykin kuvat juuri taustalla. Sulla on ollut kaikenlaista rekvisiittaa aina auto ihan täynnä ja viimeksi kävit Oslossa. Joo, viime viikonloppuna oltiin Oslo Motor Showssa ja sieltä paras sisustapalkinto ja top 10 jurusta se olisi, että ihan mukava reissu. Mukava reissu, kun siellä on Skandinavian parhaimmat autot kuitenkin. Annetaan raikot aplodit, Teppo Näyhä! Ja sieltä nälkämailta Kainuusta myöskin. Kajaanista. Ykkösauto tänä vuonna. Itse asiassa mulla oli ekana autona tällainen Opel Vectra, mutta ei ihan yhtä tyylikäs kuin Vellulla. Opel Vectra, veli-Matti Martiskainen. Ja autohan kuvassa voi näyttää aika lailla suht vakiolta, mutta jos näette sen livenä, niin se on ihan viimeisen päälle viimeistelty. Ja myöskin ympäri Skandinaavia on tämä auto palkittu. Tuo täältä vaan tästä kato. Pikku pompula siitä, kun on niin hoikkamies, niin ei repe leviksekään. Näin, ja sieltä ykköspytty tälle vuodelle. Hulluttahan on vellut monenlaisia. Jotkut on hulluja mahonkin ja toiset Toyotiin. Ja saat sitten tollaseen joku vuoden 1993 Opel Vectraa hakannut koko elämässä. Kuinka pitkä projekti toi on ollut ton autonka? Se on joku 8 vuotta nyt suurin piirtein. Että on sitä jo aikansa hangattu tuossa. Ollaanko tien päässä vai vieläkö keksitään jotain? Teppo ainakin höpötteli, että ensi vuosi vielä kierretään sitten automyyntiin ja uutta projektia. Mitäs sulla? No, en ainakaan aio myyä, mutta ensi talvi hangataan taas jotakin. Ja katsotaan, mitä ensi vuodelle keksitään. No niin, annetaan raikuvat aplodit meidän tämän kauden tuning 1, 2 ja 3. Toni Moore, Teppo Näyhä ja veli-Matti Martiskainen. Onko kuvat otettu? Yes. Kyllä, saatte mennä nauttimaan illasta. Jaha, Rauli. Uskomatonta, mutta me ollaan aikataulusta edellä. No joo, mä jo äsken mietin, että puhunko mä ihan liikaa, että ollaan jo myöhäistä, mutta vaikka myöhässä aloitettiin, niin nyt ollaan jo niin paljon edellä. Kello on 19.30. Ja mutta rapiat. Nyt olisi yksi hyvä tilanne. Mulla on yksi show tässä. Vielä okay. Kun kaikki olette, niin älkää missään nimessä nyt lähtekö vessaan. 30 okay. Sekunnin juttu. Tää tuli ihan, jaha, naiset sen kun muuttuu. Mutta radalli.comilla on Antti, mees nyt siitä eturivistä vaan ihailemasta. Radalli.comilla on 20-vuotisjuhlapäivä, niin eiköhän tämän kunniaksi sitten aletaan laulamaan. No niin. Mä voin laittaa vaikka edeltä, niin toivoisin, että kaikki tulee mukaan. Paljon onnea. No niin, paljon onnea vaan. Paljon onnea radalle komi. Paljon onnea vaan. Näin, raikuvat aplodit, 20-vuotinen radalle.com. Mikäs se oli se sun karaoke-mestaruus? Joo, sellaisia on. Mut mä en osaa englanniksi laulaa.
Siellä tiedetään, siellä tiedetään. Jonkun näköinen tauko tässä näin. Kello on nyt tosiaan 19.37. Mä laitan musiikkia vähän kovemmalle. Meidän seuraava systeemi olisi tuossa kello 20.00. Olisi ollut muuten tämä setti, mutta silloin aukeaa tuolla alhaalla limudisko. Ja sitten sen jälkeen mennään sinne riftingin pariin. Yes. Nyt pidetään semmoinen noin parkin pikku virkistäytymistauko. Ja vessa löytyy vasemmalta ja tiski suoraan edestä. Olen itse kokeillut monta kertaa jo tänään, kokeilkaa tekin. Mä lasken minne kauan kestää, niin se on tiskillä. Aikaankaan nyt. Hop.
laita vähän ääntä tähän, niin mä yritän puhua hiljempaa, niin... Ei, kun otetaanko me kahdella kapulalla? Saatais tytöille tohon yksi mihkä, missä on vähän taajuudet lujemmalla. Juttua ja myöskin näin gaalassa tietenkin iltapuvuissa kauniisti meillä on 7 kappaletta naisia täällä paikalla. Otetaan sehän pieni esittelykierros ja lähdetään sillä eteenpäin. Rauli on valmis. No niin, tyttö numero 1. Mikäs nimi ja mistäs päin? Mä oon Julle ja mä oon Helsingistä, Vantaalta. Jaa, niin meillä on toi live-striimi. No jos mä oon täällä taustalla vaan näin pikkusen pyylevämpänä. Eli stadilainen. Periaatteessa kyllä. Periaatteessa kyllä. Mikä se nimi oli? Mäkään en kuullu. Julle. Kiitoksia. Nosta Rauli pikkusen sieltä meiltä ääntä, niin älkää tytöt sit laskeko ainakaan ääntä, vaikka mikissä kuuluu. Oma ääni on aina kaunis. Se kuulostaa korvaa aina vähän oudolta, mutta se on aina kiva kuulla oma ääni hienosti ja kovasti. Mikä se on sut saanut radalle.comin Babe-kilpailuihin? Ehdottomasti nätit autot. Nätit autot on saanut nätin tytön nättiin kilpailuun. Kyllä. Näin on. Annetaan raikuvat aplodit. Babe numero 1. Me ei voidakaan lyödä teille mikkiin lisää ääntä, koska se lähtee kiertämään, niin te joudutte nyt ottamaan sinne keuhkoihin lisää ääntä ja puhumaan paljon lujempaa. Babe numero 2. Mikäs Mirri ja mistäs päin? Mirka ja Hyvinkäältä. Näinpä. Mikäs on Mirkan saanut tänne tulemaan? Sama. Autot. Autot on tuoneet sut tänne. Mikä oli kesän kohokohta, mikä oli hienoin tapahtuma, missä olit mukana radalle.comin päivissä? Taisi olla Ahvenista. Ensimmäinen vai tää viimeinen? Ensimmäinen. No silloin oli vähän lämpöisempää varmaan kuin tässä viimeisessä. Annetaan raikuvat aplodit. Babe numero 2. Aina alkaa niin hymyilyttämään, kun samoja naisia on monesti näissä tapahtumissa. Babe numero 3. Mikäs nimi ja mistäs päin? Minun nimi on Tytti ja minä tuun Kotkasta. Otetaan Tytti sitä mikrofonia, se on 20 senttiä lähemmäksi. Älä höpä. Voi ihan siihen huulille ottaa sen mikin ja siihen jättää sitten. Niin. Eli kuuluu. Minun nimi on Tytti ja minä tuun Kotkasta. No niin, hienoa, hienoa. Mitäs Tytti, onko hienot autot tuonut sut tänne vai me komeet miehet? Siis ihan ehdottomasti autot, mutta myös hyvä seura. Teillä taitaa Babe-hommissa olla sellainen hieno yhteishenki, kaikki aina frendejä ja kissatappeluita ollenkaan. No ihan oikeasti älyttömän hyvä porukka on ollut se sillä, että ei ole ollut mitään. No niin, hienoa. Annetaan raakuvat aplodit. Babe numero 3. Ja mennään sitten neloseen. Mistäs päin ja mikäs nimi? Nea Rajamäeltä. Rajamäen tyttöjä, mikäs Nean on saanut tänne gaalaan tulemaan? No gaalaan tulin ihan kun kutsuttiin ja itse tapahtumiin komeet autot. Komeet autot, kaikkia naisia kiinnostaa komeet autot. Ehdottomasti. Se olisi kyllä aika tylyä, että no ei mua nyt kiinnosta noi autot, mutta mä nyt tulin. No mä sellaisen Marko joskus tavannut, muistatko autosalon hommia, kun oli Pesosen Niko käsi pystyy. Pesosen Niko järjesti Miss Drifting. Tuollaisen Babe Skaban, niin kysyn yhdeltä tytöltä, että tiedätkö mitä on drifting ja kiinnostaako autot? En tiedä mitä on drifting eikä kiinnosta autot. Mä sanoin, sä oot sit ihan oikeassa kilpailussa. Mutta se on hienoa, että teitä kaikkia autot kiinnostaa. Mikä se on lempiauto? Dodge Rami ehdottomasti. Ai niin, tää oli tää neito, joka tykkää vähän isommista autoista. Kyllä. Näin, ihan näitä raikuvat aplodit. Babe numero 4. Onko Tonille tullut vanhan liiton setänä mitään hyviä kysymyksiä vai mennäänkö näillä? Ei, muistele vaan sitä omaa rotkeramiani, joka tuolla pihalla muuten odottelee. No niin. Joo, mennäänpä sitten Babe numero 5. Mikäs neito ja mistäs päin? Milla ja Vihdistä. Vihannin tyttöjä. Mitäs, mikä on tänne saanut tulemaan ja radalle.comin tapahtumiin? En mäkään olisi kyllä tänne tullut, jos mua ei olisi Teppo kutsunut, se on kyllä ihan tosiasia. Ei vaiskaan. Monessako tapahtumassa olit kesäaikana? Kolmessa. Mikäs oli paras? Botniarin.
Bodnieringin se on aina hyvä, se on siellä meillä päin. Se on iso ja laajaa kaikki siellä. Pisteet siitä Pohjanmaalle tuli. Annetaan raikuvat aplodit. Tyttö numero 5. Ja sieltä sitten Skaban pisimpiä, tai no en mä tiedä kuinka pitkät korot teillä kaikilla on, niin se on vähän vaikea sanoa. Babe numero 6. Mikäs nimi ja mistäs päin? Minna ja Huittisista. Mitäs Minna, kiinnostaisiko sua lähteä napakymppiin? Ehdottomasti. No niin, no niin. Mitäs mikä se on lempiauto ja mikä on lempiautourheilulaji? Audit on niinku lempiautoja. Ja kyllä toi Time Attack, mitä... Time Attack on hieno. No niin, no niin, siellä onkin kovat sepät. Joo, annetaan raukut aplodit. Babe numero 6. Oot sä, Ville, nähnyt mun S8 avaimia missään? ei oo näkynyt. No, etitään. Kuulemma kollegalla on S8. En mä tiedä, sanoiko se justi edellisessä lauseessa, että sillä on Rami, mutta Rami taisi olla koiran nimi. Se ei, kun se on hinauksessa sen Audin päin. Ah, niin joo. Joo, mennäänpä. Babe numero 7. Mikäs nimi ja mistäs päin oot? Älä panikoi, kyllä mä tuun sun viereen pelastamaan sut mun omalla mikillä. Joku laittoi se kiinni. Ei, kyllä se on ihan nyt oikeasti kiinni. Tämähän oli suunniteltu homma. Morjesta. Mikäs nimi ja mistäs päin? Nastia Taivassalosta. Mitäs teet harrastuksena? Valokuvaan. Mitä sä valokuvaat harrastuksena? Driftingiä. Kuka on Suomen kovin driftingkuski? Pöytälaakso. Vai Kaukonen? Pöytälaakso. Nyt se, me oltiin sovittu tää kyllä etukäteen, mutta ei mennyt kyllä. Nyt jäi kyllä drinkki saamatta. Aha. Kuka on hauskin driftingkuski? Sinä. No niin, päästiinhän me. Mikä sut on saanut tähän lajiin? Sä olit ennemmin tuolla Time Attackin puolella, mutta nyt sä kuvaat molempia itse asiassa. Mikä autoissa viehättää siis? Siis se vauhti ja se niin kuin driftingissä se, että miten se auto niin kuin liikkuu siellä radalla. Se on kyllä jännää. Mitenkä se liikkuu radalla? Sille hienosti poikittain. Näin on ja tulee paljon savua. Kyllä. Näin on. Ja hän oli Babe numero 7. Annetaan raikuvat aplodit. Ja tyttöjähän voi äänestää. Marko, nyt joudut oikein kertomaan, onko äänestys jo loppunut ja kuinka toimimme jatkossa? Facebookissa pystyy vielä äänestämään. Onko nämä kaikki 7 siellä äänestyksessä? Kyllä. Eli kaikki 7 on äänestyksessä. Katsotte nyt siitä nopeasti. Ottakaa tuo yksi vaasalainen, puoliksi laihialainen mies sieltä viimeinen pois. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja 7. Ja tuolla Facebookissa radalle.comin palkintojen jako gaala sivulla on Babe-äänestys. Sieltä kun tykkäätte oikeita kuvaa, niin tänään sitten palkitaan 3 parasta ja Raadin suosikit. 3 parasta ja yleisen suosikki. Eikö tänään päätä, että kuka on paras? Marko aina väittää, että se ei ole Raadissa, mutta kyllä se aika useasti on Raadissa. Annetaan raikuvat aplodit kaikille tämän päivän Babeille. Rauli tai Toni, mitäs meillä seuraavana vuorossa? Mennäänkö drifting-palkintoihin? Mennään niihin. Mä tuun hetken päästä. Meillä oli Nastin kanssa se valokuvaus. Joo, ei mitään. Oppitunti tuolla. Kiitoksia teille. Jääkää nyt joku siihen, joka palkintoja tai vaikka kaikki. Joo, jääkää kaikki siihen. Me mennään eteenpäin. Radalle.comissa sitten. Jaha. Mä oon Patrik ja ootko sä Matias? Ei se... Tai Antoni, ei sen väliä. Osa se master, mä oon mikro. Nykyään tytötkin voi olla poikia ja pojat tyttöjä ja isät äitejä. Kyllä, ja... kyllä. Se on hienoa nykypäivä. Mulla on tulossa itse asiassa yksi semmonen varieté tuossa. Jos Laihialle satutte 5.12, niin mut se on kyllä vissiin loppuun myyty. Kuka nyt ei Laihialle? Niin, mut hei to... itsenäisyyspäivää viettämään Laihialle. Siis... Kyllä mä uskon, että jos joku täältä lupaa Laihialle lähteä kattoo sitä, niin kyllä sä nyt yhden lipun lupat. Juu, sieltä kyllä. Jostain takarivistä. Kyllä, onko nyt muitakin vaihtoehtoja? Mä en tiedä vielä, mutta näin eteenpäin. No ei mitään, mennään siitä. Siitä sitten radalle.comin palkintoihin ja olikohan meillä introvideo. Teknisistä probleemeista johtuen meillä ei ole tänään. Ei se mitään, mutta me lähdetään driftingin pariin.
Ja onko siellä driftarit nyt valmiina, ketkä paikalla on, niin sieltä pikkuhiljaa. Onko pojat siellä? On, no, mennään no, Pro Street-luokkaan ja Pro Streetissä. Pro Streetissä. Onko se tosi kova? Vedäks mä vähän innolla? Joo, ei sillä voi... Mutta se ei väärin, se ei väärin ole. Mulla on aina sama juttu itselläkin. Pro Street. Kolmanneksi kaudella 2017. Marko Haverinen! Ja sit käsiä yhteen, hyvä tiimi. Sieltä. Legendaarinen rekkamies Jumalan armosta. Ja mies, joka on oppeleita mene tonne noin, kyllä mä kysyn sitten myöhemmin. Ota sieltä palkinto. Marko on tosiaan radalle.comin tapahtumissa ollut ajelemassa alusta asti. Ja nyt oikein kilpaakin. Mikä Marko sut on saanut oikein tähän lajin pyörteisiin näin vanhoilla päivillä vielä? No ei, kun noin nuoret nyt, ei niistä ei ollut mihinkään nyt tänä vuonna, niin mä nyt ihan kokeilun vuoksi ja omaksi huvikseni siellä oli vähän mukana. Se on harmi, kun Victorilla on autot kesken ja tytär on jossain misselien ja vävykin on vaan tuolla rekaratissa ja töissä, niin onneksi nyt itse ehdin sinne motoparkkiin. Sanon nyt, että onneksi vaimo on mukana. No onhan se aina mukana. Se on aina mukana, Katja. Katja on ihana nainen ja aina tukena. Annetaan raikuvat aplodit. Pro Street 3, Marko Haverinen. Ja sitten me mennään kakkoseen Pro Streetissä. Tuomo Kärkkäinen. Kärkkäisen Tuomo Skyline mies. En ole ainakaan tänään nähnyt pelipaikoilla. Epäilen, että on jäänyt jonnekin sinne Pieksämäen rajaseuduille, mutta heitetään sieltä Tuomon pokaali jonnekin sivuun ja uskoisin, että laitetaan menemään Itä-Suomeen vaikka tosta levan kyydissä. Pro Street-mestari on Marko Miettinen. Näin, kuka se sieltä? Meidän Babe vastaava radalle.comissa ja Marko on koko kauden ajellut. No Marko, sä oot sellaisella pikkusen uuden karheella Zetalla sin vedellyt menemään. Joo, olisin kesän alussa 10 000 mittarissa, kun lähdettiin vetää driftingiin. Mitäs meinaatko joskus päivittää ihan kunnon kalustoa? Sulla on siellä autotallissa aika lailla kaikenlaista. Kyllä, juurikin näin. Katsotaan, jos ensi kaudella pääsis ajaa toisella autolla. No niin, raikuvat aplodit. Pro Street voittaja tällä kaudella Marko Miettinen. Jes, pidetään pojat siinä ja no, otetaan sen verran, että kuvat on saatu otettua. Sen jälkeen vaihdetaan vähän yes. Herrasmiestä lavalla. Tai herrashenkilöä, tai ihan mitä vaan. Mä kerron äkkiä tosta FDO Pro 2, eli tulokassarja, jossa ajetaan jo tandemia sitten. Ja tää on sellainen tulokassarja, mihinkä pääsee sitten suoraan tulemaan. Ei tarvitse ihan lähteä tonne isojen poikien mukaan, ja on vähän rengasrajoitusta ja tällaista, että ei kustannukset nouse. Ja tässä luokassa, eli FDO Pro 2, kolmanneksi ajoi Olli Markov. Se tuli reippaasti, hyvä! Sieltä Markkovi tosiaan tämän kauden kolmonen. Hauska mies ja koko kauden käsipäivää. Siitä niin. Ja kakkoseksi Pro 2 Mika Keskikorpi. Mulla on tollanen, mutta ei kun mulla on viime vuodelta kolmonen kanssa. Tänä vuonna ei ihan tullutkaan. Keskikorven Mika itse asiassa ei ole paikalla. Nyt, Mika, nyt Mika käski laittaa viestiä, että Jarkka ottaa palkinnon. Laitamme Jarkalle jonnekin sivuun sen. Myöskin muita palkintoja tulee sama herra noutamaan myöhemmin. Mutta seuraava on paikalla. Niin. Pro 2 mestari on täällä. Hän on Lauri Leva. Sillä välin, kun saadaan Leva tänne lavalle, niin mitäs oli? Kausi on paketissa, mitäs talvi tuo tullessaan? Kauniita naisia. Ei oo huono ollenkaan. Mä päivitän auton, mä jätän ne kauniit naiset sulle. Mä en viitti. Sä ajat samalla. Näette pärjää sulle joskus. No niin. Eikä siinä. Lauri Leva itse asiassa on paikalla, mutta jonnekin Lauri on jäänyt. Joo, tässä kun te luotte suunnitelmia, niin... Ei mitään, kun löydätte sen levanpojan, niin käskekää lavalle vaan, kun nyt se on joo, täällä. Me mennään ilmeisesti, jos Lauri on nyt johonkin kadonnut, niin me mennään eteenpäin. Kiitoksia. Epäilen, että se on siellä legendaarisessa hotellihelpotuksessa, Lauri, tällä hetkellä. Niin, koska se limudisko alkas? Kiitos. Limudisko alkas 20.00. Kyllä mä oon kyseisen herran kanssa ollut niin monta kertaa näillä radoilla, että hän ei limudiskon lähde.
Sitten mennään FDO ja Pro-luokkaan. Onko sulla tästä jotain sellaista pientä tiivistelmää? Joo, eli FDO Pro-sarja. Pro, eli radalli.comin järjestämä Pro-luokka. Mitä se nyt sitten on? Kovin luokka heti käytännössä SM:n jälkeen. Nämä menee vähän niin kuin rintarinnan ton SM:n kanssa. Ja siinä. Kyllä. Pro-luokassa kolmanneksi on ajanut Teemu Peltola. Ei ole paikalla, ei ole näkynyt sellaista nokimerkkiä, että mies olisi tullut millään dieselillä pihaan. Laitetaan sekin sinne samaan läjään sen keskikorven palkinnon kanssa. Paikkaan lähetettävät. Pro-luokan kakkonen, Jari Iivonen. Yksi Jaria. Ei ole Ilvosen Jarikaan paikalla ainakaan, ei ole tullut vastaan, mutta seuraava mies on kammannut naamansa ja laittanut rukkaset naulaan ja lähtenyt juhlimaan. Ole hyvä, Toni. Pistettiinko räkää hanskaa ja lähdettiin radalle? No kun näet seuraavan miehen tässä lavalla, niin voit kuvitella, että jos tuosta tuplasti on se sen työluukki, niin ja se on tällaiseksi saanut itsensä, niin mikä työ? Pro-luokassa Niko Lahtinen! Lahtisen Niko, viime vuoden Pro 2. Monesko Niko? Viime vuoden Pro 2. kolmonen. Et voin olla kuin maali. Pro.comin FDO Pro-sarja voittaja tämän vuonna Niko Lahtinen. Ja sitten otetaan tuo SM Pro, joka saa siis palkintonsa ilmeisesti tuolla sitten vielä AKK Mitalikaalassa. Käydään läpi tämä luokka, eli jos saadaan tuonne siellä. Okei, eli edustaja tulee hakemaan. Jos saadaan ne tuonne, niin käydään nimet läpi. Kolmas Lauri Heinonen, toinen Niko Määttälä ja SM1 Juha Pöytälaakso. Annetaan kaikille aplodit näistä. Ja jos livessä katsotte, pojat, niin terkkuja ja onnittelut sinne. Juha Pöytälaakso tosiaan myöskin Euroopan mestari. Annetaan sille vielä raikuvat aplodit. Ja kiitos Juha Kyytistä. Joo, Toni, äijä on piireissä pyörinyt ja pääsit oikein kyytiinkin. Miltä sellainen drifting-auto kyyti tuntui? Se oli ihan miellyttävää. Siellä oli hyvät tuoksut ja kivat äänet. Ja sitten se meni kivasti. Mä tykkäsin hirveän kovaa. Joo, mä tykkään aina, kun mä oon pyörinyt rallycrossissa, mä oon pyörinyt rallissa ja tuommoisissa sprinteissä. Aina kun pääsee jonkun laitteen kyytiin, niin se on ihan piru hauskaa. No niin. Aina ne mua jollakin vie. Kyllä. Eli Niko Määttälän edustaja, olisitko hyvä ja voisit tulla tänne lavalle, annetaan. Jes, joo, sieltä. Niko Määttälän edustaja, mies pelkästään oranssien BMW:iden takaa. Jarkka Saarnio tulee hakemaan Niko Määttälän palkintoa. Ja annetaan Jarkalle myöskin sieltä Keskikorven ja Peltolan palkinnot. No mä tuun kertomaan sulle. Ja täältä vielä annetaan Pro 2. kakkospalkinto Jarkka Saarnio Mika Keskikorven puolesta. Jarkka Saarnio, auttakaa raikuvat aplodit. Suomen oranssisin BMW-harrastaja. Pääsi hän taas lavalle kerrankin. Mies, joka aina tuodaan lavalle Kajaanin Backwoods Cruisingissa. Joka pojat on mikä päivä? 16.5. suurin piirtein Kainuussa. Kannattaa tulla. Olen kertomassa huonoja juttuja. No niin, sitten mennään tänne päin. Kokeillaan tämmönen pieni systeemi tässä kohtaa. Tää tulee ihan täysin huti. Kuulet sen jutta mua ollenkaan? Kokeile jutella mulle päin. Mä nostan sut tällä hetkellä tonne kuvaan. Tässä kohtaa, kun ollaan driftingissä ja me vielä odotellaan henkilöä, me ollaan pikkusen etuajassa.
tällä hetkellä lajiin liittyen meillä on elokuvatähti täällä ja katsotaan saataisko me tästä Jutta kokonaan tonne mukaan. Tässä voi käydä semmoinen systeemi, kun mä juttelen, että tää lähtee kiertämään, mutta katsotaan. Jutta on juuri herännyt tuolla Kalifornian päässä ja sä olisit nyt Jutta tässä näin pikkuhiljaa niin sanotusti linjoilla. Katsotaan, saadaanko me sut sinne. Kuuluuko sun ääni? No mä kuulen ainakin teijät. Kuuluuko siitä? Joo. Tää tulee vähän, kokeillaan vähän, mä teen tolle mikille noin. Niin se ei kaiju täällä niin paljon. Elikkä meillä on kuvassa Jutta Haaverinen tällä hetkellä. Jutta on vaihto-oppilas vuotta siellä, näinhän se oli. Aupairina. Joo, tässä voi olla pieni viive. Sä oot ollut jonkunnäköisessä elokuva-projektissa. Haluatko kertoa meidän gaala-yleisölle tässä näin vähän, mitä sä oot tehnyt siellä viimeisen muutamien kuukausien aikana? No siis, täällä on tullut pyörittyä noissa drifting-tapahtumissa. Ja mä sitten tapasin ton Fieldin, kuka siis tosiaan asuu aika lähellä mua ja sitten se ajaa täällä formula-driftiä. Niin mä pääsin sitten tonne paikallisiin ratatapahtumiin, stailee vähän autoja ja sitten Matt Fieldi oli kysellyt, että hän tarvii naiskus. Niiden lyhyt elokuvaan, mikä on sitten toi Power Rangersin joku. Se oli nyt itse asiassa löytyy YouTubesta semmoinen 6 minuutin pätkä. Niin tosiaan meillä oli 3 päivän kuvat siitä. Ja siellä oli Matt Fieldi, Chelsea Denofa, eli ne molemmat on Formula Drift kuskeja. Ja sitten Dan Shaw ja sitten Jeff Wilson. Meillä oli 5 hengen tuommoinen Ranger-ryhmä ja sitten 3 päivän kuvaukset 12 tunnin ajoa joka päivä, niin oli vähän makeeta tuommoisesta. Siellä oli tosi isot. Näköjään vähän kävi silleen niin, että meidän Livestream-laitteisto sanoi sopimuksen irti tässä kohtaa. Katsotaan, otetaan tuolta takaisin oikea mikki tänne näin ja nyt sitten aletaan nostaa meidän livestreamia takaisin ylöspäin. Kuuletko Jutta vielä mua siellä päässä? Joo, kuulen. Mä jouduin ottaa sen tuossa, kokeillaan saadaanko me takaisin sut. Kestääkö vielä? Kokeilepas Jutta puhella. Joo, täällä ollaan. Kuuluu. Joo. Nyt täytyy katsoa, meillä lukee tässä näin semmonen Windows-kaatumisilmoitus tässä näytöllä, mutta sä tuut silti vielä läpi tässä näin. Onks tää elokuvaprojekti mitenkään vaikuttanut sun eloon siellä päässä? No siis ihmiset ehkä tuntee paremmin. Ja siis tuolla pääs Formula Driftingissä kirjoittelee nimmareita, että me oltiin tuolla Seattlessa. Mä olin niiden kuskien kanssa kirjoittaa nimmareita ja porukka on tullut juttelee ja tosi paljon niinku kyselee kanssa, että miten tuli tapahtua jotain osaa ja miten mä tuun täällä ajelee, jos tuun ajelee enemmän. Nyt sitten semmoinen kysymys. Tässä Villellä on ilmiselvästi jotain juttua sulle noin. Morjes, Jutta Kaukonen tässä. No niin. Yes. Koska sut saadaan taas Suomeen? Koska sä oot tänne päin tulossa? Kesänä mun olisi pakko lähteä maasta, joten silloin pitäisi tulla takaisin, valitettavasti. No se on niin surullista tällä hetkellä kuunnella, kun pitää sieltä lämpöisestä ja ison maailman hommista päästä tänne. Sellainen diili, että saadaan vähän sun fiilistä paremmaksi, niin pääset Suomeen, niin mä hoidan jostain renkaat ja saat ajan mun autolla sitten Pro 2-kaapa. Olisiko se ok? Kyllä se kelpaa. Mä oon ainakin katsellut, että hyvältä näyttää auto, että värin kannalta se on ihan täydellinen mulle ja kyllä sillä olisi ihan kiva päästä testaamaan. Ja laitetaan ensi vuoteen 150 heppaa lisää, niin ei tunnu niin nuhapumpulta se kosu sen auton jälkeen sitten.
Aa, niinpä. Kyllähän se menee. Ja kyllähän se on heti pakko päästä radalle, kun pääsee Suomeen. Marko laittoi jo Opelin uudet renkaat kuulemma, niin pääset vetää Omegalla. Ai jaa, jääradalle vai ihan kunnon kilparadalle? En tiedä siitä sitten. No kelit on tänä kesänä ollut kyllä Suomessa semmoset, että niitä olisi niitä nastarenkaita kesälläkin tarvittu. Mutta kiitos paljon Jutta. Nyt sitten aletaan tässä kohtaa tekee pientä Livestream-laitteiston uudelleen käynnistämistä. Ja, niin, sanotko vielä onnea meille vai mikä se oli se idea? Joo, kyllä sinne hyvät synttäritoivotukset 20-vuotissynttäri. Kiitoksia Jutta. Ei muuta kuin me otamme takaisin sitten kameroihin. Ja illanjatko. Kiitos. Nyt sitten katsotaan, pysyykö meillä Livestream-laitteistot pystyssä tässä kohtaa. Ja sitten limudisko on alhaalla ja katsotaan. Joo, eli limudiskos tosissaan, siellä on pientä ohjelmaa kohta ja siellä on ilmasta limpparia, ilmasta karkkeja, eli kaikki lapset ja lapsenmieliset sinne, nyt sitten, ketkä haluavat sinne, mennä niin sinne sitten bilettämään. No sä voit siitä nyt halata sit sen rivistön, kun joudut, joo kaikki, kun joudut ottaa mun kädestä sen palkinnon, noi. Lauri on tunnettu tuolla Pieksämäellä siellä yökerhoissa naisten kaatajana. Ei kai tää mene kotia livestriiminä. Ei sillä kotona ketään muuta kuin äiti. No Lauri, pikku datsuni kipitti taas niin perhanan luja, että mä en pysynyt itse perässä, vaikkei se lajin perusta olekaan. Nyt tuli Pro 2 voitto, mitä ensi vuonna ajetaan ja pystyykö vielä autoa parantamaan muuta kuin tietenkin laatikolta? No ensi kauden annetaan Pro-luokkaan ja käy hakemaan samaa pokaali sitten. Ensi syksynä, mutta kyllähän Datsunilla ajetaan, se on ihan varma, mutta tekniikasta ei ole vielä tietoa. SR saa ehkä siirtyä. Katotaan. Ei ole varmaa. Annetaan raikut aplodit. Pro 2-sarjan voittaja Lauri Leva. Tällä hetkellä kun tos pikkusen... Okei. Kerro vaan. Sä kuulit sieltä jonkun käsken. Joo, ei, me vedetään taas. Me ollaan, mennään niin reilusti tätä meidän aikataulua, mennään hyvässä rytmissä eteenpäin, niin kuin autoilussa aina tavataan mennä. Paitsi palkintokaaloissa, mutta nyt mennään täälläkin hyvää vauhtia. Pidetään noin 8 minuutin paussi, käydään vähän. Virkistäydytään hetki, noin 8 minuuttia, sen jälkeen jätketaan, sitten siirrytään Time Attackin pariin. Ja tiskihän näyttää siltä, että sinne mahtuu vielä pari menemään. Itse en mennyt sinne, mutta menkää te mielellään.